Daredevil, Daredevil, tekee mitä ikinä piru tekee. Pahiksia rankaisee, niitä vetää turpaan helvetin keittiössä, joka on New Yorkissa. Onpas hassu nimi korttelille. Pam. Tervetuloa Marvel Podcast Suomen pariin ja tänään jutellaan äh, Daredevil Born Again-sarjasta ilman spoilereita, koska sitähän on tullut nauhoitusten aikaan vasta 3 jaksoa. Me ollaan toki nähty koko sarja, koska me ollaan etuoikeutettuja mulkvistejä, mutta älkää antako sen häiritä, vaan niin. Mä olen Ossi Kuvakari ja mulla on seurana Leffahullu Nikke ja Jenne jee. Nikke, aloita Kiitos. sä ja kerro mitä sulle kuuluu. Kiitti. Mulle kuuluu varsin hyvää pitkästä aikaa, koska onhan tässä nyt ainakin 2 päivää vierähtänyt, kun viimeksi puhuttiin. Pitää juoda välillä, koska Ossin random aloitukset on välillä hyvin randomia ja näin. Kiitos tästä, Ossi. Joo, siis varsin hyvä kuuluu siinä mielessä, että taas kerran päästä Marvelista puhumaan ja sehän nyt aina tietenkin tietää, että on luvassa nannaa kaikille Marvel-faneille ja myös meille. Hmm. Ja tosiaan Daredevil Born Again-sarja, joka jatkaa sitä Netflixillä alkanutta Daredevilia nyt siirtyneenä Disney Plussaan. Ja koska me rakastetaan Disney Plussaa ja palvotaan heitä ja en tiedä mitä muuta me tehdään, Ossi, että me saadaan niinku koko kausi kerralla ennakkoon. Jotain tehdään oikein ilmeisesti ainakin tai jotain, niin ei valiteta siitä, kiitos tästä Disneyn suuntaan. Ja tosiaan yritetään vältellä niitä spoilereita, koska muut ei ole nähnyt kaikkia jaksoja. En takaa, että me ihan kaikissa onnistutaan, mutta suurin piirtein yritetään kuitenkin. Ja sitten kun se koko kausi on tullut pihalle, niin sitten puhutaan spoilaten vähän kaiken näköistä. Ne, jotka tietty on katsonut, ne tietää, että ensimmäisessä 3 jaksossa sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä, minkä voi spoilata, mutta yritetään välttää ne. Hyvän alustuksen myötä. Jenna, miten menee? Mitäs tässä? Mukavasti on ollut paljon Marvelia, ollut Daredevilia niin telkkarin puolesta kuin sarjakuvien puolesta. Kauhean kivasti. Totta. Sarjakuvista tulikin mieleen, että nyt se on varmaa, että Tampere Kuplissa 29.3. kello 13.00 Marvel Podcast Suomi kohtaa Sarjismies-podcastin, jossa me keskustellaan tästä Egmontin vastikään julkaisemasta Daredevil, tekijänä Frank Miller, osa 1 kirjasta, jonka olemme saaneet luettavaksi. Ja siellä sitten 6 nörtin voimin arvostellaan se. Tämä siis on Tampere Kupli tapahtumassa Tampere-talossa. En nyt äkkiseltään muista missä salissa, mutta senhän löytää Olisiko ollut kuin minä sonatti tuolta. tai sonetti, mikä se on? Olisiko se ollut Sonetti 1 tai Muistaakseni. 2 tai, mutta kun minä täältä avaan Googlen taikavoimilla Mä, viikonlopun ohjelmakartnan, mä voin ja katsoa sen sitten minä tuosta näen sonatti siellä, 1. kyllä, Kiitos. kyllä, Sonaatti 1, kello 13.00, Frank Millerin Daredevil, Sarjismiehet X Marvel Podcast Suomi. Eli Tampere-talossa 29.3.2025 kello 13.00. Tule paikalle, niin näet meidät kaikki siellä keskustelemassa Daredevilista. Ja tämä jakso toimii hyvänä esimakuna siltä, miltä se saattaa kuulostaa, kun me puhutaan Daredevilistä. Tuosta julkeasta perkeleestä, kuten Ossi sen hienosti Nimenomaan. sanoo. Kyllä. Mahtavaa. No, mitäs sitten? Pitäisikö meidän vaikka ottaa semmoinen niin kuin villi juttu tähän jaksoon ja puhua uutisista ja huhuista? Oikeesti. Ihan No siis oikeasti. tää on kyllä niin epätavallista. Mutta Niin. niin otetaan nyt kerran, jos siellä on jotain tapahtunut tässä. Vaihtelu virkistää nyt. Aloitetaan vaikka Niin, jamotteella. Joo, ei okei, ihan tehdään niin. niin. Tehdään Okei, sille. Joo. okei. Onko teistä jompikumpi tällä kerran kerännyt ne? Mulla ei ole mitään. Öö, Ja se aina voi minä olla.
Joo, siis totta kai, eli siis uutisia. Eli siis viime aikoinahan nyt on niin kuin entisestään niin kuin eskaloitunut toi tilanne Ukraina ja Venäjän välillä, kun siis toi Marvel-uutisista ja Marvel. Joo, Joo. niin, joo, sori, en ole tehnyt läksyjäni. Nyt on opettaja kuule pettynyt. Ei, No niin, mites Voi opettaja? ei, Onko saaks mä läksyt tehty piiskaa? ei opettajat tee läksyjä, ne antaa niitä. Nikke, ole hyvä. No kato, täällähän on vaikka mitä kaikkea. No niin. Hienoa. No niin. Onneksi jostain syystä mulla on muistiinpanot täällä sittenkin. Sittenkin. Hauska jekku. Yhtä hauska kuin Rossin tässä seittiarviot kakkosessa on lopussa oleva hauska jekku. Eikö ollutkin? Ei Päästään vitsi, nyt mä tajusin, että jekuttelemaan. mun olisi pitänyt... No, enpä sanokaan. Ei olisi pitänyt tulla tähän jaksoon ollenkaan, se olisi ollut vielä hauskempaa. Ei me pärjätä. Ei me pärjätä. No se on totta. Nikke, mikä on ensimmäinen uutinen tai huhu? Ensimmäinen uutinen on semmoinen, että muistatteko te, että oli kehitteillä tämmöinen TV-sarja kuin Okue and Midnight Angels, jossa tuo Black Pantherista tuttu hahmo Okue, eli Danai Guriran näyttelemä hahmo, hänelle tulisi tämmöinen spin-off-sarja. No nyt valitettavasti kerrotaan, että ei ole tulossa. Se on vedetty täysin homma jäihin ja ei ole sitten suunnitteilla tällä hetkellä ollenkaan, että tätä tehtäisiin. Tietenkin tämä nyt ei välttämättä tule yllätyksenä, koska eihän tästä ole kuultu nyt aikoihin enää mitään. Ja nyt myös vahvistus tuli Marvel Television pomolta Brad Winderbaumilta, joka kertoi, että tätä ei ole tulossa, mutta varmista, että kyllä Danai Guriraa tullaan näkemään jatkossa kuitenkin MCU:ssa muissa projekteissa. Ja jäädään sitten vaan odottamaan, että missä muodossa häntä tullaan näkemään. Todennäköisesti varmaan seuraavassa Black Panther-leffassa, ehkä kenties kuullaan tässä animaatiosarjan puolella sitten, jos se on sellaista tai missä tahansa näissä animaatiossa, tai sitten, kuka tietää, ehkä Avengersien puolella. Herättääkö jotakin mieltä tämä? Mä en tiedä, tiesinkö mä edes tosta, tai olin unohtanut, mutta tosiaan mun odotukset nyt ei ihan hirveästi pettynyt, koska en ollut tietoinen, että tällainen on edes suunnitelmissa. Mulle tää oli semmoinen, että ai niin, tommonen oli tulossa. No voi. Silleen, niin, mä olin kokonaan unohtanut asian, ja nyt mä kuulen siitä, ja mä oon silleen, no harmi. Mutta koska sitä olisi kuitenkin kiva nähdä. Mutta kyllä mä nyt ymmärrän, että siellä on muita kiireitä just tällä hetkellä, ja sit voi olla, että niinku osa sen sarjan ideoista menee nyt siihen animaatiosarjaan, mikä on tulossa siihen. Eyes of Wakanda taitaa olla sen nimi, jos oikein muistan. Mutta joo, siis tykkään siitä, että siis tämä Winderbaum suoraan sanoo, että ei ole just nyt niin kuin tekeillä sittenkään. Että virkistävää kuulla ihan suoraan tavallaan ihmiseltä, joka näistä vastaa, niin siinä on jotain niin kuin kyllä. Ei tarvitse sitten jäädä miettimään, että milloin se tulee, onko tämä nyt totta vai ei. Se on tässä mun mielestä virkistävää, ja toivotaan, että sitten hahmoa ja Danai Guriraa nähdään sitten jossain isommassa roolissa tulevaisuudessa. Mutta eipä tuohon muuten hirveästi sanottavaan ole. Mitäs Nikke itse tuumit? No siis, kuten sanottua, niin en heti myöskään muistanut, että tällainen oli tuloillaan, mutta sitten yhtäkkiä tuli mieleen, että ihan kuin olisi joku semmoinen Marvel-podcast Suomi, missä ne on ehkä puhunut joskus tästä. Tämä oli siis ennen Jennaa, eli niin kuin ennen ajanlaskun alkua, nykyistä ajanlaskua, niin silloin muistan hämärästi. EJS, ennen Jennan saapumista. Just näin. Se on aika hyvä. Niin,
just ja just pystyn muistamaan sitä aikaa. Se on vähän hämärän peitossa nyt se ajanjakso, Synkkiä mutta aikoja. todella synkkiä. Niin. Joo, mutta ei se nyt yllätyksenä tosiaan tullut, että tämmöistä sarjaa ei ole tulossa, koska ei sitten ole kuultu aikoihin mitään. Niin hyvä, jos keskitytään kuitenkin muihin ja ehkä mahdollisesti joskus sitten, jos Mm. siltä tuntuu. No seuraavaksi juttua sellaisesta elokuvista kuin Avengers Doomsday ja Secret Wars. Ja elokuvan ohjaajat, eli Russon veljekset paljasti, että nämä kuvataan aika back to back nämä elokuvat, kuten he teki myös Infinity War Endgame kohdalla. Tietenkin se on vähän säästösyistä varmasti ja aikataulusyistä myös. Ja niin kuin aina tällaisissa isoissa projekteissa, niin siihen tulee joka tapauksessa niitä lisäkuvauksia, kun kaikkia noin monta näyttelijää ei voida saada niin pitkäksi aikaa kuitenkaan sitten yhteen. Ja sitten myös oltiin haastateltu Christopher Markusta, joka siis on kirjoittanut näitä aiempia Avengers-leffoja sekä sitten vähän Kapteen Amerikkaa ja tällaisia leffoja Marvel-studiolle. Ja hän kertoi, että minkä takia hän ei ole mukana kirjoittamassa näitä uusia Avengers Doomsday ja Secret Warsia. Tähän kerrottiin aikaisemmin, että Christopher Markus Stephen McFeely kaksikosta ainoastaan McFeely on mukana. Ja Christopher Markus tosiaan halusi ihan niin kuin reilusti kertoa syitä, miksi hän ei tällä kertaa palaa mukaan. Osaako jompikumpi arvata? Mikä Siis syy? mä ehkä näin sen jossain, mutta oliko se niin, että hän on kiireinen niin muissa hommissa tässä Russojen tuotantofirmassa? Yhtiössä. Niin. Kyllä. He perusti Russojen kanssa tämän Agbo-tuotantoyhtiön ja heillä on kaikennäköisiä omia ideoita ja he on ostanut erinäköisiä oikeuksia, mistä he aikoo tehdä. Niin kuin, heillä on niin kuin kahteen niin kuin kirjasarjaan olemassa oikeuksia ja johonkin muuhun, josta sitten pitäisi tehdä TV-sarjaa ja vähän leffaa ja kaiken näköistä, mitä heillä on tekemässä. Ja hän sanoi, että aikaa vaan ei riitä. Ihan siitä syystä, että Marvel on täyspäiväinen homma. Että se ei ole sellainen, mitä tehdään jossain muiden töiden sivussa tai näin, vaan sanoi, että aikataulu ei riitä. Hän keskittyy heidän omaan firmaan ja niihin leffoihin ja sarjoihin, mitä kaikkea, ja niiden käsikirjoittamiseen. Ja sanoi, että totta kai hän niin kuin rakasti tehdä Marvelia ja edelleen, mutta siihen vaan ei ole semmoista aikaa tällä hetkellä ollenkaan. Ja nyt mennään näillä. Mm. Ihan ymmärrettävä. Jep. Jep. Kyllä, ymmärrän syyt. Toki siis onhan se sääli, koska siis jos miettii tätä niin kombinaatiota, että Russo-veljekset ja sitten McFeely ja Markus, niin sillä tiimillä ei yhtäkään huonoa Marvel-leffaa ole tehty. Joku voisi jopa sanoa, että ne on tehnyt muutamat niistä parhaista, eli Infinity War, Endgame, Winter Soldier ja sitten toi Civil War. Niin. Nyt vaan toivotaan, että tämä Christopher Markus ei ole se maaginen touchi, joka piti sen homman kasassa, että koska mutta joo, ja toivottavasti se keksii jotain hyvää siellä. En ole hirveästi näitä Agbo-tuotantoja seurannut, mitä nyt sen tiedän, että kaikki russoveljesten originaalit leffat on niin saanut aika miten sanoisi, niin kuin voimakkaan vastaanoton negatiivisessa mielessä maailmalla, ja sitten en sit muuten tiedä, että niin, no, mutta jos se on hänelle parasta, niin hyvä niin. Mikäpä minä olen siihen sanomaan mitään. Kyllä. No sitten seuraavat uutiset liittyy sopivasti vähän tähän jakson aiheeseen ja Daredevil Born Again
kakkoskausi varmistui tulevaksi ensi vuonna. Eli kuvaukset tosiaan kakkoskaudelle on jo käynnissä tällä hetkellä, kun me tätä nauhoitellaan. Ja Brad Winterbaum oli jopa itse sanonut haastattelussa, että kakkoskausi on tulossa ensi vuoden aikana. Ja toivon mukaan sitten tulevina vuosina se kolmoskausi ja sitten aika lailla kaudet ikuisuuteen asti tämän jälkeen, koska hän tosiaan toivoo, että tätä tullaan jatkamaan myös pidemmälle. Eli hän on kovan luokan tämän sarjan fani, ja kuka nyt ei tietenkin olisi. Ja sitten toinen oli se, että Jon Bernthaldin The Punisher saa oman special presentationin, joka myös vahvistettiin. Eli tämmöisiä samanlaisia, mitä Guardians of the Galaxy Holiday Special ja Werewolf by Night oli. Vaikka näistä puhuttiin vähän, että ne ei välttämättä tule ikinä enää saamaan jatkoa, niin nyt on vahvistunut, että Punisher saa tällaisen omanlaisensa special presentaation ja Bernthal oli vielä kovasti kehunut tätä, että tulee olemaan todella kovan luokan ja just sellainen, mitä Punisher ansaitsee. Ja myös tämä oli ilmeisesti tulossa ensi vuoden puolella, eli ollaan saamassa sitten aimoannos tätä Daredevil-maailmaa siinä mielessä myös, että Punisher saa tämän oman shownsa tai tämän lyhkäisen special-presentaation sitten ensi vuonna. Mitäs mieltä näistä? Näistä on tosi innoissa. Etenkin, että tulee Daredevil jo ensi vuonna. Mä en ajatellut, että se tulisi ehkä ihan niin pian jo, vaikka tiesin, että ne kuvataan tietty aika peräjälkeen. Mutta tosi innoissaan, koska mä tarviin lisää . Siis Jos. sama. Siis nykyään ei ole kuitenkaan enää itsestäänselvyys se, että kaudet tulee vuoden jälkeen. Mutta niin, Ei tule. spoilaamatta voi sanoa, että jäi kyllä semmoinen olo, että ei kun mä haluan lisää heti. Jep, niin on. Ja sitten niin kuin sama juttu myös toi, niin siis mun mielestä toi special-presentaatio, niin kuin mä oon tuossa podcastissakin ennenkin puhunut paljon siitä, että mä rakastan sitä formaattia. Ja niin musta se on erittäin sopiva just tällaiseen niin kuin, pikku spin-off-tarinaan Punisherille. Varsinkin kun nyt ei niin kuin, välttämättä ole aikaa kokonaisille sarjoille. Ja siis Jon Bernthal roolissa on aivan loistava ja siis odotan mielenkiinnolla, että mikä tämä tarina tulee olemaan, että tuleeko se olemaan niin kuin esimerkiksi, niin ehkä mä uskallan spoilaamatta sanoa, että periaatteessa sehän voisi olla vähän niin kuin sellainen tie-in tarina tuohon Daredevil-sarjaan, joka sillä lailla peilaisi vähän noita sarjakuvia, miten siellä on tehty. Se voisi olla tosi hauskaa, tai sitten se voi olla joku ihan omansa. Ja joo, siis se on hauska, kun mä näin kanssa ton lainauksen siitä, että Jon Bernthal olisi sanonut, että niin tämä on se tarina, minkä Punisher-fanit ansaitsee, ja mä siihen kommentoin, että joo, että niinpä. Mäkin toivon, että tämä on se sarja, mitä Punisher-fanit ansaitsee, eikä se, mitä ne haluaa, koska minun mielestäni ne on hyvin eri asia. Ja liittyy osittain myös tuohon itse asiassa Daredevilin ekaan kauteen, mutta siitä nyt ei yksityiskohtia hirveästi voida puhua ennen kuin sitten spoilerijaksossa. Mutta siis joo, siis point oli se, että mä oon tosi innoissani. Siis loistavaa, että tarvii odottaa vaan se about vuosi, että saadaan lisää tätä Daredevil-maailmaa. Ja jos siitä vielä heillä on lisää ideoita, ja kyllähän sarjakuvista löytyy vaikka kuinka paljon tarinoita, niin jatkan kyllä mielelläni siellä maailmassa. Ja siis toi special-presentaatio, niin kun, mulla oikein lähti niin kun mielikuvitus siitä laukkaa siinä, kun kattelin tuo Daredevil Born Again, että miten hyvä niin kun tapa se on just käyttää tällaisiin sivuhahmoihin aikaa. Että siellä on esimerkiksi Born Againissa pari muutakin hahmoa, jotka vois ihan hyvin saada oman presentaationsa. Ja sitten niin kuin muita mahdollisia
tällaisia vaikka Defenders-hahmoja voisi näyttää sitä kautta ja tällä lailla. Ja käyttää sitä vähän sellaisena niin kuin testikenttänä myös sille, että mistä hahmoista kannattaa tehdä enemmänkin ja mitkä on semmoisia vierastähtiä. Niin. Mm. Siis olen tosi innossani, jos Hyvin se ei sanottu. käynyt selväksi. Hyvin sanottu. Kyllä, Joo. samaa mieltä. Siis Born Again jätti sen halun Daredeviliin ja Punisheriin. Kai se sen verran voi sanoa, kun se oli tiedossa, että Punisher tässä Joo, tulee. sehän on olemaan. nähnyt Ja oli se markkinoinnista. trailerissa jo. Jep. Niin. Mä en kaikkea muista, että mitä kaikkea on näytetty etukäteen justiinsa, että mä rupesin kelaamaan tosta, että mistä mä uskallan sanoa. Niin. Kyllä, kyllä. No, hypätään seuraavaan. Seuraava uutinen kertoo, että Oscar Isaac palaa Mark Spectoriksi, eli Moon Knightiksi, mutta Moon Knight ei saa kakkoskautta. Mhm. Eli jälleen kerran Marvel Television pomo Brad Winderbaum kertoo, että heillä nyt on tarkoituksena lähteä enemmän sille linjoille, että aletaan tekemään sarjoja, jotka saa useamman kauden, eikä enää tällaisia yksittäisiä juttuja, millainen ehkä enemmänkin, he koki, että Moon Knight enemmän on sellainen. Ja heillä ei ole tarkoitus tällä hetkellä jatkaa Moon Knight-sarjaa, ilmeisesti mikä on vähän sääli, mutta kertoo tosiaan, että heillä on suunnitelmat Moon Knightin takaisin tuomiseksi jossain kohtaa. Hän ei tosiaan kertonut sitä, että tuleeko tämä olemaan esimerkiksi Avengers-leffoissa, tuleeko sieltä se Midnight Suns-projekti, mistä on puhuttu, on sitten leffa tai sarja, vai lähdetäänkö me Moon Knightillakin ehkä jonkunlaiseen special-presentaation tai mitä se tulee olemaan. Mitäs mieltä tästä asiasta? Ossi. No siis onhan se, mielelläni näkisin toisen kauden ja se nyt, että se hahmo tulee joskus näkymään jossain, niin sitä nyt varmaan kaikki olettikin, että ei ne nyt ole, heillä ei ole tapana hylätä hahmoja, että joskus siinä tietenkin saattaa kestää se 15 vuotta ennen kuin joku hahmo tekee paluun, mutta niin Marvel selvästi todella huono on unohtamaan ketään. Niin jää mielenkiinnolla odottamaan, että mitä se sitten tarkoittaa, että no siis siis se hahmohan voisi ihan hyvin vaikka tehdä vierailun tonne Daredevilin kakkoskaudelle esimerkiksi. Totta. Tai niin, jotain tämmöistä. Tai sitten niin kuin Nikke sanoitkin, niin special-presentaatio olisi erittäin hyvä tapa jatkaa sen tarinaa, jos se, ja sitten kaikki tämmöiset tiimimahdollisuudet, niin miksei. Avengers-leffassa saatosi tuollakin joku mainita, että se ei ole siinä tule olemaan, mutta niin, ei se välttämättä sopiskaan yhtä hyvin välttämättä. Plus siellä nyt tulee varmasti muutenkin olemaan niin paljon hahmoja, mutta niin. Mä niin kuin lähdin miettimään. Kiva kuulla varmistus siitä, että Mä lähdin miettimään niin kuin uudenlaista Defenders-kokoonpanoa, missä ehkä olisi Moon Knightikin mukana. Saattaisi olla ihan toimiva. Tai jostain syystä myös niin kuin pikkusen heräsi ajatus, että voisiko tämä olla niin kuin Deadpoolin jatkoa, ja siellä olisi mukana Moon Knight myös, koska siinä olisi varsinainen kombo-kaksikko kyllä, jos semmoinen olisi. Että, Se olisi kyllä mielenkiintoinen. Jep. Olisi varmasti paljon potentiaalista komediaa siinä. Yksi, mikä tuli mulle myös mieleen, siis niinku Thunderbolts jatkoossaan, koska sehän voisi sinne vähän tämmöinen niinku hahmo, joka on niinku, miten se nyt sanoisi, looseri on vahva sana, eikä ihan ehkä kuvaavakaan, mutta vähän semmoinen niinku toissijainen verrattuna niinku näihin suurimpiin sankareihin, joka tuntuu vähän olemaan siinä markkinoinnin perusteella siinä Thunderboltsissa ideana, että vähän tällaiset kyseenalaisemmat tyypit saa tilaisuuden olla sankareita, niin mä luulen, että Moon Knight voisi toimia siinä. Tai sitten jotain ihan päätöntä, siis niin kuin heittää sen Guardians of the Galaxy tai jotain tällaista. Mulla jotenkin on myös semmoinen, niin kuin, että siis Moon Knight sopisi täydellisesti tähän Daredevil Born Again maailmaan. Se, mikä tarina tässä ensimmäisen kauden aikaan on, niin miten se siitä niin kuin lähtee kasvamaan kakkoskaudella, niin kyllä siihen sopii niin kuin just tällaiset hahmot, kuten Moon Knight niin kuin lisäksi, ja miten hän niin kuin
näkee esimerkiksi tämän tilanteen ja tämän niin kuin, asian, mitä tässä tulee tapahtumaan ja miten hän sinne sopisi niin kuin Daredevilin kanssa esimerkiksi Mm. tai Punisherin tai jotain niin kuin näitä, niin Mm. olisi kyllä varsin mehukasta. No hypätäänkö sitten suoraan seuraavaan? Tehdään niin. Näin tehdään. Seuraava uutinen liittyy Daredevil Born Again-sarjaan. Oikeesti. Oho, kyllä. Ihan Kuissattukin. Nyt on, kuulkaa, taas kerran pitkästä aikaa Daredevil Born Again uutista. Kakkoskausi lisää uuden hahmon, uuden näyttelijän, kun Scream-elokuvasta tuttu Matthew Lillard tulee mukaan Daredevil Born Againin kakkoskaudelle. Ja tätä Scream Scooby-Doo näyttelijänäkin tunnettu Matthew Lillardia tosiaan nähdään, mutta tähän on tietty hyvä ottaa meidän ihana casting-mietteet ja mihin kästäisit Matthew Lillardin MCU:ssa. Ja koska kyseessä on siis Daredevil Born Again sarjan kakkoskausi, niin mihin rooliin pistäisit Matthew Lillardin? Onko mietteitä? Siis pahishan se tulee olemaan. Mm-hmm, mm-hmm. Mm. Joo, siis niinku, mä en tiedä hahmoa, mutta pahis se tulee olemaan, koska se on niin hyvä pahiksena. Oiskohan mä olisin tyyliin jossain Five Nights at Freddysissä sen nähnyt viimeksi. Tai jotain. Mutta siis niinku, se ihminen, mä assosioin sen vaan pahikseksi. Niin, en tiedä mikä hahmo, mutta paha se on. Mm. Ja se on hyvä siinä. Joo. Paha se on ja hyvä. Joo. Mun on vaikea sanoa, koska mä mietin, että miksi mä oon nähnyt sen, siis Screamissä totta kai, mutta sitten myös siis joskus kauan sitten niin Scooby-Doossa. Hänhän oli siis, eikö se ollut Shaggy, joka silleen, kaksi aivan En ole nähnyt päinvastaista. koskaan niitä, mutta... Joo, mutta jonkinlainen käsitys varmaan Shaggysta on sullakin, että hyvin erilainen kuin se Screamin murhaaja, mutta siis se mikä on ainakin itselle, että se on hyvä ottamaan tosi överisti noita rooleja, joka siinä mielessä joku semmoinen vähän elämää suurempi pahis justiinsa voisi olla ihan hauska. Esimerkiksi jos mä mietin, että miten sanoa spoilaamatta, mutta jos tarvitaan vähän kovempaa tulivoimaa pahisten toimesta, niin ehkä joku sellainen hahmo, joka sitten tulee sinne. Tai sitten, kun kyseessä on vähän myös vähän tämmöinen kieliposkessa näyttelijä, niin siis tämä Daredevilin yksi klassisia arkivihollisia, eli Stiltman, jonka kyky on se, että sillä on tämmöinen rautapuku, jossa on tosi pitkät jalat. Ja siis Stiltmania hän, se oli niissä cameoissa tosi paljon, mitä siinä Netflixin aikana oli, koska siinä näytettiin ne pitkät jalatkin siellä, koska tämä, mikä se hahmo nyt on, ketä Se on näitä... ollut Melvin Potter. Joo, joka rakentaa näitä gladiaattori. Joo. Mä just näin että koska joku oli jossain somessa sanonut, että olisipa kiva nähdä sitäkin hahmoa uudestaan ja että se saisi sen gladiaattori asunsa. Ja miksikä se ei, mutta just joku tommonen tulisi mieleen, että... Ja koska tämä gladiaattorihahmoahan me niinku, en mä tiedä, kaivataanko me gladiaattorihahmoa. Ei välttämättä, ja mutta... sitten tehdään uusi kästäys ja se on Paul Mescal. Padumts. Ahaa, gladiaattori. 2 elokuvaa, vitsi. Niille, jotka ei ole katsonut sitä. Jos ei spoilata niin kuin esimerkiksi mitä hahmoja me nähdään tai ei nähdä Daredevil Born Againissa muuta kuin ihan pikkusen sen verran, että esimerkiksi me jotenkin haluaisin nähdä ehkä yhden hahmon, mikä ei ollut tässä ensimmäisellä kaudella, sen verran spoilaan, niin Ruusu. Niin. Wilson Fiskin tämä poika, joka pukeutui se valkoinen puku ja se naamari aina päässä ja se voisi olla ihan mielenkiintoinen
Mm. hahmo esimerkiksi. Mäkään oikein nyt osaa semmoista, mitä niinku Mm. hyvissä hahmoa sanoa, Niin. mitä Lillard näyttelisi, mutta Tai joku, sitten se joku voi olla tämän. vaan joku tämmöinen niinku, ää, poliisipäällikkö A, Mm. joka tulee sinne, Mm, tai joku tämmöinen mm, mafiapomo tai tällainen, että näillekin on kuitenkin tilaa siellä maailmassa. Mm. mm. Että niin. Tai jos me nähdään sieltä jotain uutisjuttuja niin kuin esimerkiksi enemmän, mitä tulee. Uskalletaan ehkä sen verran puhua, koska ne ensimmäiset jaksot siitä Daredevil Born Againista on, niin tässähän on eräänlainen tämmöinen firma mukana, niin ehkä Mm. niin kuin esimerkiksi siihen liittyen voisi olla niin Matthew Lillard. Jotenkin mä niin kuin uskoisin, että hän voisi toimia tällaisena jonkunlaisena vähän niin kuin eräänlainen kilpaileva J. Jonah Jameson, jos Mm. voi sanoa, Mm. jotenkin mä uskoisin, että se olisi semmoinen Lillard-tyylinen rooli myöskin. Mm. Mm. Tai sitten joku niinku poliitikko tai tällainen. Mm, mm. Niin. Jep. Se joka kilpailee tämän erään toisen uuden MCU-senaattorin kanssa, niin Mm. kuka tietää vai mikä kongressimies siellä olikaan tuossa Mm. edessä Mm. Kapteeni Amerikka elokuvassa. No joo. Hypätään seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen kertoo, että Jesse Plemmonsia huhutaan MCU-hun ja häntä huhutaan Beastin rooliin. Siis Jesse Plemons on niin kuin aivan loistava kaikessa, mitä hän Kaikessa. tekee. No. Tosi vaikea kuvitella niin kuin hänet Beastiksi jotenkin. Mutta toisaalta, koska Beast on tämmöinen vähän niin kuin erikoinen tiedemies ja Plemons osaa niin erikoisen tosi hyvin, niin sitten siinä mielessä niin kuin se olisi kyllä heräisi kyllä innostus siinä mielessä, että hän varmasti toisi siihen ihan omalaisensa energian. Mm, Mm. mm. Niin. Ja se Ja on jotain, mitä mä aina niin kuin arvostan, että on tavallaan sellaisia kästäyksiä, jotka on sillä, että niinpä tietenkin, ja sitten on sellaisia, että mitä tämä tarkoittaa? Niin tämä on enemmän just sitä, ja se on aina vähän mielenkiintoisempaa mun mielestä. Jep. mm, Niin no. Ja mulla oli pakko mennä googlaan hänet, kun ei Joo. eka sanonut nimi niin kuin mitä. Mä tajusin, että mä oon nähnyt hänet tuossa Love and Death-sarjassa, missä on siis itse asiassa Elisabeth Olsenikin. Ah, Niin se on niin kuin ainoa, mistä hän näytti tutulta. Niin ei sinällään herätä niin kuin just mitään ajatuksia, kun ei ole ihan hirveän tuttua hänen joo. tuotanto. Muutama suositus, mitä tulee mieleen, niin tommonen Game Night-niminen komedia, hänellä on siinä hauska Ei kun sen mä sivurooli. oon nähnyt, se on se Joo, naapuri. joo, Joo. just se. Niin, ei kun, mä ajattelin, että jostain toi oli myös Joo, tutun näköinen, mutta sehän oli se niin aivan. Joo, nyt kun sä kyllä. sanoit ton. Joo. Sitten viime vuonna tuli tämä Civil War-niminen elokuva, jossa mhm, hän esittää ihan niin kuin pimeätä hahmoa. mhm, Ja sitten kyllä. oliko se tuossa Fargon tokalla kaudella muistaakseni. Mm. Okei. Joo. Joo, ja Ö, sitten pikkurooli oli tuossa Scorsesen Killers of the Flower Moonissa. mhm. Hän niin kuin tulee sinne paikan päälle, varastaa muutaman kohtauksen ja lähtee menemään silleen hyvin kasuaalisti. Ja Sitten ehkä yksi ensimmäisiä niin semmoisia isoja rooleja, missä on itse ehkä nähnyt, niin on luonnollisesti Breaking Bad, jossa hän totta on kai. mukana. Jep. Ja Myöhemmillä kausilla, eikö se ollut sitten? kyllä tulee myöhemmin Joo. mukaan ja on sitten myös siinä jatko TV-elokuvassa El Camino mukana. Mutta sitten ihan uusi sarja Netflixin Zero Day, jossa hän Okei. näyttelee Robert De Niron kanssa. Robert De Niro näyttelee siis tällaista ex-presidenttiä, joka joutuu tulemaan sitten hätiin, kun Yhdysvallat kohtaa tämmöisen kyberhyökkäyksen. Ja Plemons näyttelee tässä niin kuin tämän presidentin tämmöistä, niin kuin tai tämän ex-presidentin tämmöistä oikeata kättä, joka joutuu myös tekemään ehkä kyseenalaisiakin pikku hommia siellä sitten aina ja tekemään oikeastaan ihan kaiken. Niin hyvin mielenkiintoinen rooli hänellä. Mutta palataan Marveliin, niin jos miettii
Beastin rooliin nimenomaan, niin en mä tiedä Nicholas Holtiakaan osannut ajatella Niin. yhtään Beastinä silloin aikanaan. Mm. Ja sitten hän lopulta veti tätä useammassakin leffassa. Ja sanoisin, että Nicholas Hoult veti varsin Joo. mainiosti kuitenkin. Niin kyllä siis varmasti Plemonskin onnistuisi. Jotenkin kaipaa just niin kuin periaatteessa tällaisilta ehkä jotain muuta roolia kuin Beastia. Mm. Ja en mä tiedä minkä takia. Koska kyllähän nyt tietenkin X-Menit on tulossa ja sieltä näitä hyviä isot näyttelijät tietty ehkä menee, ja me oletetaan, että nämä kuitenkin riikastetaan suurin osa, niin Plemons voisi olla. Mä ehkä enemmän kaipaan Jesse Plemonsilta sellaista pikkusen niin kuin enemmän niin kuin pahisroolia, semmoista niin kuin, en mä Mm. tiedä. Ehkä hän on Dark Beast, jos me Niin. saadaan jostain syystä tämä niin kuin variantti mukaan. Varianttejahan meillä on jonkun verran. Mm. Toisaalta mun mielestä Beast on myös niitä hahmoja, jotka välillä niin kuin menee tavallaan liian pitkälle siinä Mm. omassa niin siinä tieteen saralla ja tällä lailla, että niin siinä mielessä mä en näe sitä mahdottomaa, että hän voisi tuoda myös sitä niin kuin, hahmon niin kuin pimeämpää energiaa siihen mukaan. Vähän samalla tapaa kuin, Charles Xavierillakin on tavallaan sitä synkempää puolta, joka aina sitten Mm. välillä puskee esiin. Niin sen takia niin kuin mä uskon, että Plemons tekisi tosi hyvän siinä justiinsa suorituksen, että näyttäisi sitä niin kuin vähän molempia puolia ja siitä, että vähän sellaista niin kuin Mm. arvaamattomuutta. Ja Mutta ymmärrän varsinkin, myös, mitä sanot. Mm. ja varsinkin kun mä niin toivon just tällaisilla hahmoilla, mitkä on varsinkin niitä niin tosi tuttuja, mitä me ollaan nähty aiemmissa Mm. leffoissa jonkun toisen näyttelijän, niin toivoin, että näistä, ja just nimenomaan X-Meneistä, että ne nähtäisi myös vähän sitä synkempää puolta, ettei ne ole aina se niin kuin liian tämmöinen. Just kuuntelin erästä podcastia, niin Top Tusinaa terkut vaan, jos joku kuuntelee tätä, niin he listas parhaita sarjakuvahahmoja. Mm. Ja listalla oli esimerkiksi Charles Xavier, ja siinä puhuttiin, että kun hän on niin hyvä opettaja, tämmöinen hyvä hahmo ja tämmöinen niin kuin, ei yhtään paha tai näin, niin mun sisällä huusi kyllä todella paljon, että kannattaa pojat ehkä lukea tätä 2010-luvun X-Meniä, jossa me nähdään todella synkkää menoa Xavieriltä. Tai en mä nyt sanoisi, että kauhean mukava hahmo myöskään on ollut Claremontin ajalla. Joku on lukenut Chris Claremontinsa ja saattaa tietää, että ei hän nyt kauhean mukava sielläkään ollut. Esimerkiksi mainittakoon tilanne, jossa Jean Grey on todella pahassa vaarassa ja Scott on lähdössä sinne pelastamaan, mutta ai että kun Xavier on ihan eri linjoilla, että oi, siellä olisi lopputiimi, sun pitäisi mennä niitä nyt auttamaan, että unohdappa jeanit kuule nytten, saakeli ja tottele minua poika, oli melkein sanat mitä oli, siellä oltiin vähän napit vastakkain, mutta joo, se siitä asiasta. Hypätäänkö seuraavaan? Kyllä. Seuraava huhu kertoo, no ei nyt ehkä yllättäen, jos miettii huhurintamalta, niin tuore Oscar-voittaja, Anora-elokuvan tähti, Mickey Madisonia huhutaan Marvel-leffaan ja X-Men rebootin itse asiassa yllättäen, koska X-Men on kovasti pinnalla nyt, kun sinne huhutaan vähän kaiken näköisiä näyttelijöitä. Madisonista en nyt suoraan osaa sanoa, siis hän oli Tarantinon Once Upon a Time in Hollywoodissa, hän on vähän ollut Scream-leffassa, mutta ei niin kuin näyttelijänä semmoinen, että mä heti muistaisin häntä just näistä leffoista, että pitäisi varmaan katsoa uudestaan, jotta muistaisin, että kuka tämä näyttelijä on. Itse en siis ole tätä Anora-elokuva valitettavasti nähnyt, mikä varmaan pitäisi nähdä, koska se kahmi jonkun verran näitä Oscareita juurikin. Mutta hän on just semmoinen, että hän on kyllä tutun näköinen. Mä luulen tietäväni tästä Once Upon a Time in Hollywoodissa, että mikä hahmo tämä oli tämä nuori nainen siinä. Mutta se oli siinä lopussa yksi niistä, jotka tulee sinne. Joo. Joo. Ja
Mutta mihin rooliin hänet sitten laitetaan? Onko se sitten Jean Grey tai Rogue tai Mystique, Emma Frosty? Onko jotain mietteitä? No mä katsoin, että niinku tämmönen 2-vitonen juutalaistyttö, niin Kitty Pryde on niin kuin tosi suosittu hahmo, joka ei oikein saanut. Elliot Page esitti häntä silloin parissa leffassa, mutta ei koskaan oikein päässyt kunnolla esiin. Niin se on joku semmoinen, jotka voisi hyvin kuvitella, että haluat käyttää. Muuta sitten se on just tämä niin kuin, heti kun aletaan puhua naisista, jotka on X-Men rooleihin, niin sitten mulla tulee just se Jean Grey, Rogue, samat pyörii heti päässä, mutta niin Kitty Pryde olisi ehkä se osuvin tällä lailla. Jep. Se voisi olla. Kitty Pryde tarvii enemmän rakkautta, kun X-Men tulee Marvel Studio, koska se aivan liikaa niin kuin sivutettiin kuitenkin näissä. Jos miettii, kuinka monta X-Men-leffaa Fox teki ja kuin pienissä rooleissa Kitty Pryde niissä oli, niin kyllä sanoisin, että vaatii ehdottomasti enemmän huomiota ja saataisiin sitä hänen ja Kolossin suhdetta ehkä mukaan ja niin poispäin, niin se on ihan mielenkiintoista. Tai hänen johtajuuskykyään tai potentiaaliaan siihen, niin voisi myös olla ihan toimiva. Niinpä. Se on hauska hahmo siitä, että hän tavallaan niin on yksi niitä, jotka oikein kasvoi tavallaan X-Men-sarjakuvissa silleen, niin hänet tavattiin hyvin nuorena niin teinityttönä, ja sitten hän oli Wolverine suojatti pitkään, kuten kaikki nuoret tytöt on aina jossain vaiheessa elämäänsä. Niin. Jenna, ootko ollut? Joo, totta kai. Joo, ei se ole canon event. Kaikki on Wolverine suojatai. Kyllä. Miten muuten niin kuin, on tarkoitus oppia tappelemaan, jos ei niin semmoinen siis pieni 160-senttinen karvanen äijä tuu sitä opettamaan? Oliko Hugh Jackman lyhyt? Okei. Niin, että se on niin semmoinen tosi merkittävä siinä mielessä. Sitten hän on ollut niin kuin yksi johtohahmo ja tavallaan hän oli itse asiassa hetken aikaa, kun hän oli tai on varmaan edelleen yksi Brian Bendisin suosikkihahmoja. Niin kun hän kirjoitti samaan aikaan X-Menia ja Guardians of the Galaxia, niin Kitty Prydehan päätyi silloin hetkeksi niin Peter Quillin naisystäväksi ja oli Guardians of the Galaxia ja käytti sitä maskeakin vähän aikaa, että hän on ollut todella monessa niin kuin, mukana ja silleen niin mun mielestä oli jossain vaiheessa Foxilla oli suunnitteilla myös hänestä kertova elokuva, joka ei tietenkään toteutunut, mutta joo, että se nyt niin kun tästä aletaan puhua, niin oikein herää semmoinen, että joo, että kyllä nyt olisi niin kuin erittäin hyvä sauma tähän ja varmasti niin Mike Madison niin kuin, ei nyt ehkä ekana siis siinä mielessä tuu mieleen, kun katsoo hänen roolejaan, tuu ekana mieleen Kitty Pryde, mutta kyllähän nyt taitava näyttelijä osaa muuttaa. Ja se olisi niin kuin hänelle vähän semmoinen erilaisempi siinä mielessä, että jos niin hänen aiemmat hahmot on ollut vähän, sellaisia, mitä se nyt sanoisi, osa on ollut vähän niin kuin tällaisia psykoottisempia pahiksia. Anora on siis niin villihahmo. Siis sä niin samaan aikaan tavallaan tykkäät siitä ja samaan aikaan et voi sietää sitä. Siis se on siis aivan huikea elokuva, todella kaoottinen niin kuin, siis siinä on kohtaus, jossa hän tyyli vaan kiljuu koko ajan ja se on samaan aikaan niin korvia vihlovaa ja samaan aikaan vähän huvittavaa ja samaan aikaan niin raivostuttavaa. Se on aivan loistava. Siis suosittelen isosti Anoraa kyllä niin katsomaan. Mutta joo, siis jossain kohtaa. Sain itse puhuttua itseni niin kuin tämän asian puolelle, että se oli hyvä. Ja Ossi, sä vedät kaikki muutkin puolelleen, koska Kitty Pryde sopii vallan mainiosti. Ja me emme miettimään, että eikö jos Kitty Pryde ollut joskus jopa rehtorin asemassa? En ihmettelisi. Ellen väärin muista. Niitähän on ollut muita, kun Xavier ei ole ollut maisemissa ja muut on jatkanut. Niin muistaakseni ainakin tiimin johtajahan on usein ollut, mutta olisiko jopa ollut näin? No joo. No seuraavaksi sopivasti tähän vielä tämmöinen casting-juttu ja Spider-Man 4
kästäs Sadie Sinkin mukaan johonkin tärkeään avainrooliin. Ja Stranger Things-sarjastakin tuttu Sadie Sink tosiaan nähdään. Häntä huhuttiin aiemmin, että hän näyttelisi Jean Greytä X-Men tässä leffassa, mutta nyt jos hän menee Spider-Manin tai ehkä on Jean Grey, eli nähdä Jean Greytä Spider-maailmassa, mutta mitä se sitten on? Onko se Felicia Hardy, Black Cat? Onko se Gwen Stacy? Onko se oikea Mary Jane, mitä netissä on myös paljon puhuttu? Ossi vihaa tätä todella paljon, koska Mä olin just onhan sanomassa, meillä nyt että oikea niinku, MJ siellä jo. Niin. nimenomaan siis itsekin siis varmasti niinku samoja reaktioita näin, ja siis niinku mun mielestä suoraan sanottuna huonoin idea, jonka mä näin netissä, oli justiinsa tämä, että on oikea MJ, joka siis, niin mun mielestä siis sen ajan MJ on ihan tarpeeksi kyllä oikein, vaikka sillä onkin eri nimi, mutta niin se kyllä ajaa erittäin hyvin sitä asemaa, mitä MJ-sarjakuvissakin. Mm. Mielenkiintoisin idea, jonka mä näin, ja se hupaisi kyllä, että kun on punapäinen näyttelijä, niin sitten kaikki punapäähahmot listataan, mutta siis oli tämä, muista hänen aliastaan, mutta Firestar-niminen hahmo, joka on Niin tässä Spider-Man and His Amazing Friends vai? kyllä siinä. Hän on siis tämmöinen tulivoimia käyttävä mutantti. Mm. Sen lisäksi hän on myös sarjakuvissa ollut Avengers-jäsen ja X-Men-jäsen. Ei hirveän usein tule esiin, joka myös niinku sopisi sillä lailla, että sille voi tehdä mitä vaan. Mutta sitten justiinsa niinku huvittaisi ajatuksena kyllä paljon se, että otettaisiin niinku inspiraatiota tästä Kasarin animaatiosarjasta, jota mä itse olen siis yhden jakson kattonut ja olin silleen, että joo, no se oli sellaista silloin, että ei ehkä ihan tälleen niin kuin enää aikuiselle tarkoitettu sarja, mutta siis ajatushan siinä oli hauska, että siinähän siis Spider-Manin Peter Parkerin kämpiksiä oli Iceman ja sitten tämä Firestar jostain syystä. Siis jostain syystä aika hyvin sanottu. Niin, ei niillä ollut sarjakuissa juuri mitään tekemistä siinä vaiheessa ollut keskenään, niin se voisi olla ihan hauska kyllä. Ja hänkin on silleen niin kuin mutantti kuitenkin, niin saisivat vähän tuotua niitä esiin tätä kautta. Ei mitään muuta kuin värjäämään hiukset blondiksi, Gwen Stacy ja sitä kautta Spider-Gwen. Sekin on täysin ok. Kyllä. Okei. Joo, ei mulla ei ollut tuttu toi Firestar-hahmo, mä menin sen googlaan tässä, mutta siis joo, Ei monellekaan. näkisin ihan. Tuli tähti. Oho, Kyllä. tuo on joku ihan eri. No se on Tuli eri, joku älä kissa. katso sitä. No, kissa. Joo, Kitty nyt löytyi Pryde. oikein. Joo. Angelica Jones. Minä olisin Angelica Jones. Aivan. Saadaan identiteetti. Angelina Jolie. Joo. Siinä oli uutiset ja huhut tällä kertaa. Se hahmon muuten ensimmäisenä ilmestyi siinä Amazing Friends TV-sarjassa. Luotiin sitä varten. Mutta joo, mennään vaan eteenpäin. Eli siinä oli uutiset ja huhut tällä kertaa. Onko meillä mahdollisesti jotain luettuna, katsottuna, pelattuna, ostettuna tai jotain muuta kivaa Marvel-kulutusta? Ossi. Mä katsoin tänään ekan jakson Daredevil Born Againia. Se on edelleen ihan siisti sarja. Mä ajattelin, että nyt alat katsoa. Mutta ajattelin, että yritän vähän katsoa sitä myös sitä mukaan kuin noi muutkin. Ja hyvällä sitten sama verestää muistoja sitten tulevaa spoileriarvostelua varten. Ihan siis, no puhutaan myöhemmin lisää, mutta esimerkiksi se eka 15 minuuttia on kyllä niin villi, että huh. Todellakin. Mä katsoin senkin uudestaan. Mä oon lukenut jonkun verran sarjakuvia, mistä mä oon tonne Marvel Podcast Suomeenkin maininnut. Luin loppuun, joo, Discordiin. Mä ajattelin, että oon maininnut Marvel Podcast Suomeen. Yes, joo, Väsyttää.
Alissa Wongin Deadpoolin luin 2002 vuodelta. Se oli vain 10-osainen, mutta hänellä oli mun mielestä tosi hyvä tapa kirjoittaa tuota hahmoa. Jotenkin silleen, hänellä oli se Deadpoolin kaoottinen luonne, mutta silleen, hän osasi pitää se jotenkin niin mun mielestä silleen modernin mauin raoissa tavallaan. Samaan Mm. aikaan, että siinä oli silti kaikkea niin kuin hyperväkivaltaa ja Deadpool oli kiimonen paskiainen ja kaikkea muuta tällaista. Ja siis se oli hauska, siis hänellä oli oma uusi romanssi siinä ja hänellä oli symbioottikoira ja kaikkea tämmöistä aivan käsittämätöntä. Niin se oli hyvä. Ja se oli vain 10-osainen, mikä sitä olisi voinut lukea pitempään, mutta ihan näppärä tommonen, jos Mm. haluaa vähän Deadpoolin tutustua. Vuodelta 2002 oli siis alkanut. Sitten mä luin ton Gary Dugganin Invisible Iron Manin loppuun. Sekin vuodelta 2022 ja se oli 20-osainen. Ja siinä siinä on hauska niinku Tony Stark kirjoittaa siinä oma elämänkertaansa, joka toimii kertojana siinä, mikä on hauska pikku touchi. Ja sitten siinä tosiaan juonena on suunnilleen se, että tämmöinen Feilong-niminen tyyppi on ottanut Stark Industriesin, tai mikä ikinä onkaan se yhtiön nimi siinä, Mm. haltuunsa, ja Tony Stark on puilla paljailla, ja joutuu sitten selviytymään maailman vaaroista. Ja sitten kun Kerry Duncan kirjoitti samaan aikaan X-Men-kirjoja, niin sitten Emma Frost tulee mukaan tähän, ja hänen ja Tonin suhde on hyvin mielenkiintoinen. Mä aluksi vähän mietin, että voiko tämä toimia, mutta kyllä niissä oli jotain niin kuin tosi hauskaa seurattavaa. Mm. Ja kokonaisuudesta jäi kyllä ihan hyvä fiilis. Mitähän muuta mä olin lukenut ennen meidän, tai siis tässä meidän jaksojen välissä, mistä en sanonut. Mä kelaan tässä ylöspäin. Di. Silkin 2023 viisosainen minisarja. Se oli ihan hauska. Siinä oli ideana, että Silk oli vähän niin kuin uniinsa vangittuna, ja hän siinä niin kuin eri elokuvagenreissä seikkaili, niin se antoi hyvin paljon Mitä alkoi? mahdollisuuksia myös vähän sitä, että millaista on olla tämä Cindy Moonin veli Albert Moon, joka on niin supervoimaton, niin mitä se sitten tekee tavallaan hänen itse tunnolleen, ja mikä se tavallaan suhde on siinä, kun toinen yrittää suojella toista, ja miten on vaikea muistaa se, että kyllä se toinenkin pärjää omillaankin. Mutta eipä nyt välttämättä muuta mainitsemisen arvoista. Että niin. Joo. Joo, mä jätän siihen tällä kertaa. No mites Jenna? Itse en ole lukenut nytten mitään erikseen Marvelia, kun on ollut niin paljon muuta luettavaa. Mutta no, Rivalsia on pelannut edelleen. Ja siinä tosiaan sitä komppiversio rankkedia aika paljon. Pääsin nyt vihdoin siihen Grandmaster-tasolle. Ja olisi kiva päästä ehkä johonkin niihin tournamentteihinkin pelaan. Eli jos joku meidän kuuntelija-katselija haluaa tulla pelaamaan Marvel Rivalsia tuolla rankissa ja on jossain Grandmaster- tai Celestial-tasolla, niin hit me up. Niin muodostetaan tiimiä. Pakollinen mainostus. Niin kuuluukin. Mutta joo, muuten ei ole nyt ostettuna, luettuna, katsottuna muuta erityistä. Pakollisesta mainoksesta tulee mieleen MPS-tuotteet. Voit ostaa itsellesi hienot MPS-tuotteet, kuten tämän YouTuben katsojille näkyvän MPS-logolla varustetun kupin, MPS-hupparia kenties, tai jos sinulla on herkät korvat, Herkät korvat, herkät korvat, herkät korvat, herkät korvat, herkät korvat. osta silloin MPS-pipoa, se lämmittää herkkiä korvia. Ja jos on vielä herkemmät korvat, niin pistä se hupparin huppu päähän ja auttaa silloin mukavasti näin. Yeah. Jos on 2 MPS-mukia, nekin voi laittaa korvien suojaksi. Halo. Kyllä vaan. Halo. Mene siis tuonne meidän shoppiin. Linkki on YouTubessa tässä kuvassa, mutta myös niin tuolla kuvauksessa alhaalla.
löytyy kyllä linkkiä, jos ei jostain syystä sieltäkään, niin pyydä meiltä, niin pääset ostaan Marvel Podcast Suomi-kamaa. Siellä on kovaa kauppaa käyty viime aikoina, että sieltä löytyy niin paljon kaikkea siistiä, että kaikille löytyy varmasti jotain, ja siinä on semmoinen meidän MPS-lätkämme siinä, niin kyllä sitten kelpaa edustaa, Mm. näyttää vähän, että mikä se on se Suomen paras Marvel Podcast Suomi. Väittäisin, että se on me. Ei Mä se ne sanoisin, muut että pärjää ollenkaan. ehkä jopa maailman paras Marvel Marvel Podcast. Podcast Suomi. Ehdottomasti. Mm, Aha, aha. mm, Kyllä. Ja sitten voit näyttää muille kaikille, ja mm. sitten ehkä sitä tulee joskus europari tähänkin suuntaan, Kyllä. kun sen summan ylipäästään. Kyllä mä luulen, että pikkuhiljaa rupeaa tulee, kyllä siellä joku Jyrvinen ainakin on sen verran paljon ostellut sieltä, ja muut kans meidän ihanat katsojat, kuulijat, että eiköhän sieltä jossain vaiheessa jotain pientä rupea tulemaan. Mutta Parempi olisi. pitäisi jäädä sitten meikäläisen kohdalle. Mäkin No olen niin. saattanut jotain taas pikkusen katsastaa, lukea. Katsottuna. Mä katsoin Daredevil Born Again-sarjan tossa, ja siitä ei hirveä Niin. fiilis päälle. Ja mä palasin sitten tähän aiempaan Daredevil-sarjaan sitten, ja mä tosiaan aloitin muutamia vuosia sitten sellaisen, että mä katson niitä uudestaan, mutta se sitten aina vähän niin kuin jäi, ja mun tosiaan kakkoskausi jäi kesken, ja nyt mä niin kuin palasin niihin. Mä oon aina tasaisin väliin pikkusen sitä katsellut sieltä, ja nyt mä katsoin taas uudestaan sitten, koska tuli se semmoinen fiilis, ja kakkoskauden loppupuolella tosiaan mennään, taisi jäädä vikajakso vielä katsomatta, ja se on kyllä hyvää menoa. Siellä on mukana Punisheria, siellä on mukana Elektraa, Stickiä, siellä on Handy-ninjat ja niin poispäin. Paljon kaiken näköistä menoa ja meininkiä, ja onhan siinä ehkä Daredevilikin mukana, kenties. Oho, No, Joo, mitä seuraavaksi? niin. Fokkia ja Kareniakin oli mukana, ja No niin. oikeussalijuttujakin pikkusen siinä sivulla. No ei oikeastaan niissä jaksoissa hirveästi ollut oikeussalissa, mutta siihen liittyviä asioita kuitenkin. Niin kun siinä on asianajaja mukana. Joo. Edelleen mahtavaa. Toimii todella mahtavasti. Muuta Marveliin liittyvää en ole just katsellut. Pikkusen lukenut. Yksi, mitä tuli luettu, niin oli siis tämä Daredevil, tekijänä Frank Miller, osa 1. Siellä on mun hieno kirjamerkki, en ole kokonaan ehtinyt vielä lukemaan. Puolet varmaan suurin piirtein lukasin tästä. Tästä me puhutaan siellä Tampere-kuplilla sitten lisää, niin en lähde tästä enempään juttelemaan. Mutta mulla oli semmoinen pikkunen Daredevil-fiilis, ja mä aloin lukemaan vuoden 2016 alkanutta Daredevilia, ja mä aloin lukemaan sitä numerosta 10 eteenpäin, koska no, tässä alkaa tämmöinen Dark Art-tarinakokonaisuus, ja syy, miksi luin tätä Charles Soulen kirjoittamaa ja Ron Garnin kuvittamaa Daredevil on tosiaan se, että tämä esittelee ensimmäistä kertaa tämmöisen pahiksen kuin Muse, ja tämä saattaa jollain tavalla myös liittyä tähän Daredevil Born Again-sarjaan. Ainakin hahmoa mainittiin siellä ohimennen, ja ehkä saatettiin jossain puhua, että tämä hahmo tähän tosiaan tulee. Ja sitten oli tosi hauskaa palata tähän niin kuin aikaan. Mä en ole lukenut tätä Daredevilia aikaisemmin koskaan, mutta oli hauska palata tähän, koska tämä on sitä aikaa, jolloin Inhumansit oli joka puolella. Ossi siellä näyttelee YouTuben katsojille, että Muse-hahmoa, sairaan perversiä sarjamurhaajaa, joka siinä tosi mielenkiintoisesti on kuvitettuna. Olin siis sanomassa, että Inhumansit on mukana joka puolella, koska Marvel Comics otti tämmöisen pikkusen kantaan ottavan liikkeen silloin siihen aikaan. Fox omisti elokuvissa X-Men oikeudet, ja he ei halunnut niitä myydä Marvelille takaisin, niin
Mitäs Marvel-sarjakuvat teki? No, ne lakkautti Fantastic Fourin ja lopetti suurimman osan X-Men-lehdistä ja päättikin, että he nostetaan Inhumansit isompaan rooliin. Ja Inhumansit oli sitten isosti joka puolella esillä, niin myös tässä Daredevilissä yllättäen, mikä on tosi siinä mielessä jännää, koska niin kuin mieltää aina ehkä Daredevilin tällaiseksi katutason sankariksi ja Mm. näin, niin sitten siellä on yhtäkkiä Inhumansit ja koko se heidän niin kuin valtapolitiikkaansa tai mitä he käy, koska jos Inhumansille tapahtuu jotain, niin siellä sitten myös tulee Inhumansit mukaan menoon. Ossi sillä taas hienosti esittelee, koska Siellä oli vähän, Ossi on kova jätkä, hänellä on ihan fyysisenä albumina, itse luin digitaalisena, että koska kyllä olen vaan. tällainen veemäinen ukkeli, jolla ei sitä sitten ole sattunut olemaan. Tai sitten, että ei ollut tähän hätään, kun päätin ihan yksi, kaksi, että mä haluan ruveta lukemaan tätä. Mutta tosiaan iso vahva suositus, ja tosiaan se jollain tavalla vähän liittyy tähän Daredevil Born Again-sarjaan, jos haluaa katsoa. Ja sitten sen lisäksi niin sen jälkeen tulevat juonikuviot, niin siellä myöskin liittyy vahvasti tähän sarjaan, esimerkiksi erään Wilson Fiskin kautta. Ja sen takia hyvä suositus niille, jotka haluaa sitten lisää ehkä tätä niin kuin Daredevilia, mikä sopii hyvin tämän Born Again-sarjan kanssa. No sitten, mä aloin lukemaan myös Daredevil Unleash Hell nimistä sarjakuva. Tämä on ihan uusi. Sitten on yksi numero tullut. Kirjoittajana on Erika Schultz ja kuvittajana Valentina Pintia, Jose Luis Suarez. Ja tämä Daredevil kertoo Elektrasta, joka on siis nykyään myös Daredevil, kun on kaksi Matt Murdock ja Elektra, molemmat on Daredevileitä. Ja tämä kertoo tästä Elektran Daredevilistä ja tässä tulee muse sitten mukavasti Oho. mukaan menoon. Pikkuspoilerina hahmo on dead jo joku aika takapakkii, mutta täällähän tulee sopivasti tähän uuteen Daredevil liittyen. Täällä on vähän tämmöistä demonimaista riivaamista ja jostain syystä helvetistä nousee myös jollain tavalla riivaamaan tällaista nuorta tyttöä, josta tulee niin sanotusti uusi Muse, joka sitten alkaa tekemään tätä omaa perversiä taidettaan. Ja tämä on tosi outoa, koska tämä ottaa tosi paljon sitä yliluonnollisuutta ja sitä riivaamisjuttua, niin kuin Matt Murdockin Daredevil-lehdessä, jossa hän toimii pappina, ja sitten tulee demonit, jotka valtaa toisia tyyppejä, kuten esimerkiksi Wolverinen yhdessä jaksossa, niin demonit pitää saada ulos, niin siellä ruvetaan sitten ihan niin kuin manaushommiin, tai niin kuin, että miksikäs ei, niin tämä on tosi outoa Daredevil-maailmassa tämä tämmöinen näin yliluonnollinen niin kuin homma, mutta tietty tulee sitä kautta tosi vahvasti Matt Murdockilla se, kun hän on katolilainen ja tosi niin kuin, harraskatolilainen, mutta sitten kun Elektra ei hirveästi ole sellainen hahmo, niin miten hän mahdollisesti sitten pärjää, kun sieltä tulee joku Matt Murdock Daredevilin entinen pahis sitten mukaan menoon ja meininkiin. No, sitten otan huikan tätä ihanaa hanavettä. Sitten mä luin 3 tämmöistä tarinaa, kun liittyy tähän uuteen One World Under Doom tarinaan, koska se harautuu niin kuin sen verran, että tulee monta niin kuin omaa lehteä, omaa hahmoa tai ryhmää, jotka seikkailee ja jollain tavalla Doom liittyy tähän. Ja ensimmäisenä mä luin Thunderbolts Doomstrikea. Siinä kirjoittajana Jackson Landis ja Colin Kelly ja kuvituksena Tommaso Pianzi ja Bucky Barnes, joka johtaa siis Thunderboltseja. Ja hänellä oli tämmöinen tehtävä, että heidän tiiminsä yritti tuhota tämmöisiä niin kuin pahiksia ja esimerkiksi Punakalloa, Red Skullia ja
Pakihan ei siinä nyt lopulta ihan täysin onnistunut, vaan Doom tuli ja kävi tappamassa sitten Red Skullin ihan, koska miksei, koska hän voi tehdä näin ja hän on Sorcerer Supreme, hän voi tehdä mitä lystää ja voimaa löytyy ja niin poispäin. Ja Doom oli sellainen, no hei, hyvä yritys kuitenkin, että tulehan Paki meikäläisen leipiin tänne näin. Ja no Pakihan on sitä mieltä, että siinä on yksi toinen diktaattori, että aika ruveta vastustaa Doomia. Ja sehän nyt ei käy ollenkaan, koska Doomia ei oikein vastusteta, ei ainakaan pelkästään Pakin voimin. Ja Doom kuitenkin on jostain syystä Paki kohtaa sen verran reilu, että ei lähde niin kuin tappamaan siltä istumalta Pakia. Paki pääsee pois ja sitten pitäisi alkaa niin kuin katsomaan, saako hän itselleen jonkunlaista tiimiä kokoon, joka sitten lähtisi vastustamaan Victor Von Doomia, ainakin hänen luottoystävänsä Thunderboltsista, eli Natasha Romanov on mukana, tietenkin vastustamassa Von Doomia. Tämä oli siis ensimmäinen numero, mitä on tullut, enempää ei ole vielä tullut. Vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta ja jatkaa hyvin sitä aiempaa Pakin Thunderboltsia, mikä tuli viime vuonna. Sitten taisi tulla 5 numeroa lopulta. Että niin kuin periaatteessa jatkaa vähän niin kuin suoraan sitä, vaikka tämä on tällä eri nimellä, mutta nykyään on tosi paljon näitä tällaisia lyhkäisempiä pätkiä, mutta tämäkin saattaa hyvin lyhyeksi ne sillä huhut kertoi vähän keväällä alkavasta uudesta Thunderbolt-sarjakuvasta, kun elokuvakin on tuloillaan, ja siinä on taas hyvin erilaista Thunderbolts-tiimiä, joten mene ja tiedä. Sitten mä aloin lukemaan tämmöistä kuin Doom Academy. Eli mä puhuin aikaisemmin, että on olemassa tämmöinen Strange Academy-sarjakuva, jossa tämmöiset nuoret velho tai noita voimia omaavat oppilaat kävivät tässä Doctor Strangein perustamassa koulussa ja opettelivat näitä voimia. No, nyt tämä on Doom Academy. Eli jostain syystä Victor Von Doomil on kai Latverias ollut saman tyylinen koulu, tai koulu, jossa hän opettaa vähän lahjakkaita tai muuten vaan, tai jotkut opettaa siis. Ja nyt siis nämä kaikki Strange Academyn päähahmot menevät tänne kouluun, koska heidät pakotetaan oikeastaan sinne, koska Strange ei ole enää Sorcerer Supreme, niin jos ne haluaa, niin ne menee sinne. Ja tässä nyt tuli vähän tämmönen Harry Potter tylypahka-tyylinen niin kuin koulujuttu mieleen, paitsi sillä erolla ehkä, että mitä jos rehtori olisikin Voldemort eikä Dumbledore, eli se niin kuin, siellä tuodaan vähän niin kuin Doomia siinä tapaan mukaan. Hän toimii enemmän sivuhahmona ja täällä on tämmöisiä muita niin kuin, latverialaisia nuoria hahmoja, jotka aatteeltaan saattaa olla hyvin Doom-suuntaisia. Tämä on siis siinä mielessä myös mielenkiintoinen, koska mähän en ole tätä Strange Academya lukenut, niin nämä hahmot on siis sellaiset, että mä oon nähnyt ne jossain, mutta ei hirveästi niin kuin tiedä. Tässä on esimerkiksi tämä Dormammun jälkeläinen, oliko se sitten niin lapsen lapsi, tämmöinen nuori poika, jolla on myös liekehtivä pää, koska miksei olisi, ja muita noita voimia omaavia hahmoja. Ja sitten on tämä, nyt kun muistinpanos ei ole ylhänä, tämä kirjasto Selma Stanton. Selma Stanton, joka oli siis isossa roolissa tässä Strange Academissa, niin hän on sitten mukana, vaikka hän ei ole oppilaana, mutta hän tulee niin kuin periaatteessa näiden mukaan tänne sitten vähän kai katsomaan, että mitä hittoa se Doom tekee siellä. Mutta siinä tulee sitten tämmöistä yliluonnollista pikkukummitusta ja kummittelua, riivausta ehkä ja vähän tämmöistäkin mukaan menoon. Tämä on siis siitä mielestä mielenkiintoinen, että kaikki liittyy vähän tähän Doomiin ilman, että Doom ei nyt ihan hirveästi ole niin kuin itse mukana menossa. Luodaan vaan tätä isompaa universumia tähän. Ja sitten ihan viimeisenä, mitä mä vielä sanon, liittyy myös tähän Doomiin, niin oli Red Hulk 2025 sarjakuva, jossa siis Thunderbolt Rossi mukana menossa. Kyllä
Thunderbolt Rossiahan on siis mukana myös Marvel-sarjakuvissa. Hän on vankilassa. Hän on vankilassa ja tämä vankila on jollain tavalla Victor Von Doomin vankila. Se on ottanut vangiksi tämmöisiä erilaisia voimakkaita hahmoja, kuten myös Thunderbolt Rossin ja kaiken näköisiä vankeja siellä on ja ne on hiukan ihmeessä, miten se on sinne joutunut ja muuta kaikkea. Ja lukijakin oikeastaan vähän ihmeessä, koska siinä alussa tapahtuu niin kuin semmoinen, että ei oikein tiedä, että oliko tämä jonkunlainen takauma tai mikä kuvitelma, vai oliko tämä vaan tämän niin kuin Rossin pään sisällä tapahtuva hallusinaatio, tai mitä ihmettä siinä tapahtuu. No kuitenkin Thunderbolt Rossi päättää yhdessä näiden muiden kavereiden kanssa, jotka sitten on hieman enemmän ehkä pahis rintamaa, niin päättää, että se pitäisi päästä pois, koska ei me nyt haluta olla vankilassa, eikä ainakaan Von Doomia, niin pitäisi vähän vastustaa ja ehkä sitten herättää sitä sisällä asuvaa punaista kaveria myöskin pikkusen riehumaan, jos sillä sitten pystyisi yhtä Sorcerer Supremea myös pieksemään. Ensimmäinen numero jätti vähän semmoisen fiiliksen ensinnäkin, että mitä hittoa, vähän niin kuin kaksijakoiset. Miettii, että se oli hiukan outo, hiukan niin kuin epäselvää, että oliko tietyt asiat niin kuin kuvitelmaa tai näin, ja tuleeko tästä enemmän vaan tämmöinen vankilapako-tyylinen sarja. Tämäkin tuntuu, koska nämä kaikki tuntuu just siltä, että nämä on tämmöisiä minisarjoja, kestää varmaan se joku 3 numeroa, 4 ehkä tähän niin kuin tämän eventin ympärille kasattua. Mutta kyllä mä ihan mielenkiinnolla odotan ja yllättävän, että Red Hulk on saanut oman lehden tässä juuri kun hahmo myös MCUn puolella teki ensi esiintymisensä. Ei varmaan yllätä ketään, että myös sarjakuvissa isosti esillä. Kuten jo aiemmin myös sanoin, että se toinen Red Hulk, joka on tässä Sam Wilsonin Captain Amerikka-sarjakuvissa esillä, niin Red Hulkia on sitten näemmä sarjakuvissa sitten joka lähtöön tällä hetkellä. Ai niin, mä unohdin mainita, että tänne oli kirjoittanut Benjamin Percy ja Geoff Shaw oli kuvittanut, ja sen Doom Academyn kirjoitti Mackenzie Cadenhead ja kuvitus oli Pasquale Ferry. Niille, jotka haluaa tietää kuvittajia ja kirjoittajia. Kaikissa ihan toimivaa siinä mielessä, mutta yhden numeroiden perusteella ehkä hiukan haastavaa sanoa, mitä mieltä. Noin. Olikohan siinä kaikki luettuna, katsottuna? Todennäköisesti tällä kertaa joo. No mitäs sitten? No sitten me varmaan lähdetään kohti Daredevilin taikamaailmaa, joka myös New Yorkina tunnetaan. Okay. Siellä asuu paljon ihmisiä. New Yorkissa vai siellä taikamaailmassa? Sama asia. Ai, no sama asia. Joo. No niin, eli otetaan sitten meidän niin sanottu main eventti, eli Daredevil Born Again, ja otetaan tietenkin ilman spoilereita tässä kohtaa, koska vain muutama jakso on tullut. Saattaa olla, että jotain pieniä asioita niistä muutamasta jaksosta puhutaan hieman ehkä spoilaten, mutta ei niitä mitään isompia juttuja, ja sitten kun on koko kausi tullut, niin sitten oikein kunnolla spoilaillaan kaikki. Mutta haluaako Ossi vaikka aloittaa kertomaan, mitä mieltä Ossi nyt oli sitten Daredevil Born Again-sarjasta? Miten se toimi sulle ja miten jos vertaa siihen Netflixin aikaiseen nykyään Disney Plusasta löytyvään Daredevil-sarjaan? Kyllä, aloitan ensin muutamalla faktalla tästä sarjasta. Tän on luonut Dario Scardapane, Matt Corman ja Chris Ord. Kaksi jälkimmäistä oli sieltä sen alkuperäisen Daredevil Born Again-version takaa, ja sitten Scardapane on se, niin kuin, joka tuli sitten sen tilalle, ja hän myös toimi showrunnerina. Mainittakoon, että Daredevil-hahmon Matt Murdockin on luonut Bill Everett ja Stan Lee, ja ton Wilson Fiskin on luonut John Romita Senior ja Stan Lee. Ja mainitaan nyt vielä, kun on jo pari jaksoa tullut tulos, että
Hector Ayala White Tiger-hahmon ovat luoneet George Perez ja Bill Mantlo. No, tämähän oli mukavaa. Tämä vanha kunnon Ossin, mikäs tämä nyt on? Eikö se ollut niitä hahmokortteja silloin? Oli Niin, kyllä. silloin joskus Niin, aikanaan. Ossin hahmokortit, faktakortit, mikä tämä on? Fakta, Saamme hetki, lä- nurkka, mikä tuokio. ikinä onkaan. No, kysytään ihan randomisti, kuinka hyvin Ossi osaa sanoa ihan tosta noin vaan, jos otetaan hahmoja. No, kuka loi esimerkiksi Bullseyen? Ei mitään hajua, mutta mä voisin veikata, Stan Lee varmaankin. Ja... että se oli tietenkin mahdollisesti, ää, kun mä sitä tässä vähän pohdiskelen ja muistelen, niin mä oon aika varma, että taiteilijana oli Bob Brown ja kirjoittajana Marv Wolfman. Okei. Joo. Selvä. Ja että hänen ensi esiintyminen tapahtui Daredevilin numerossa 131 maaliskuussa 1976. Eli aika pitkään meni kuitenkin sitten, niin kuin, en muista mihin kohtaan Stan Lee lopetti itse kirjoittamisen sitten, mutta niin kuin aika pitkällä ollaan menty. Kyllä vaan. Mutta joo, siis hei. Daredevil Born Again. Siis tykkäsin todella paljon tästä sarjasta. Siis tähän asti siis mehän ollaan nähty noita Charlie Coxia ja Vincent D'Onofriota aina vähän tommosissa pienemmissä rooleissa Hawkeissa ja She-Hulkissa ja näissä. Ja se on aina ollut kiva saada semmoinen pieni, pikkunen maistiainen näitä. Välillä vähän isompikin niin kuin Echo-sarjassa. Fiskillä oli iso osa. Mutta se, että nyt pääsi oikein kunnolla takaisin sinne Hell's Kitcheniin ja näiden hahmojen maailmaan, niin se kyllä tuntui tosi hyvältä. Siitäkin huolimatta, että mä huomasin, että niinku, kun ensimmäinen jakso alkaa, niin siinä on dialogissa on vähän sellaista niinku, no, tuohan oli kyllä aivan lakimiespuhetta tyyppistä sellaista. Niin nämä hahmot kertoi toisilleen asioita, jotka ne tietävät jo ihan vain, että kaikki katsojat pääsee perille siitä, ketä ne on. Mutta sitten kun siitä pääsee yli ja pääsee oikeasti niin kun nauttimaan niistä hahmojen kemiasta ja sitten näistä näyttelijöistä, kun ne hyppää takaisin näihin rooleihin, niin ai vitsi, että siitä tuli niinku hyvä fiilis. Ja sitten tietenkin spoilaamatta voin sanoa, että maailma meneekin mullin mallin ja sitten saadaan tämä tavallaan uusi status quo Matt Murdockille ja siinä niinku saman tien herää sellainen mielenkiintoinen, että okei, nyt on niinku jotain uutta mielenkiintoista tekeillä, maailma on vähän erilainen ja siis niin mä yleensä kyllä hyvin avoimesti otan vastaan tällaiset muutokset. Ja toki tässä niinku huomaa sen, että tässä oli vähän sitä että tässä tapahtuu se iso muutos kesken tuotannon, että ilmeisesti niinku käytännössä kakkosjakso tai niinku eka jakso ja sitten niin vikat jaksot jouduttiin niinku uudestaan kuvaamaan ja sen vähän näkee niissä, että ketä hahmoja on paikalla ja tällä lailla. Mutta kyllä ne ihmeen hyvin silti sai sen kaiken niinku toimivaan pakettiin ja mä tykkäsin siitä, että niinku tämä Daredevil Born Again, että se on vähän erilainen kuin ne Netflixin sarjat, siinä on vähän tuttua, sinne tehdään tiettyihin asioihin viittauksia, mutta silti se tuntuu tavallaan niin kuin, tuoreelta omalla tavallaan. Se on sellaisia kivoja pikkuelementtejä, niin kuin nämä New Yorkilaisten katuhaastattelut, joka on tosi hauska visuaalinen elementti, joka tuo vielä enemmän sitä New Yorkin kaupunkia esille, joka oli siinä alkuperäisessä sarjassa niin tosi tärkeä elementti, mutta nyt se niin kuin tuntuu taas tuoreelta ja omanlaiseltaan. Ja no siis Charlie Cox, Vincent D'Onofrio ja monet muut on aivan huikeita edelleen rooleissaan. Se on jotain hahmoja, joiden olisi niin kuin ehkä toivonut saavan vähän enemmän hahmokehitystä, mutta se nyt on, sitä sattuu. Kukaan ei kuitenkaan, niin kuin, esimerkiksi kaikki näyttelijät toimii tosi hyvin yhteen ja se kaikki niin kuin, politikointi New Yorkissa toimii tosi hyvin ja sitten esimerkiksi niin kuin, tässä on tosi kiva, miten tässä nähdään niin kuin Matt Murdockia asianajajana toimii erittäin hyvin
voi jo noista julkaisuista jaksoista sanoa, että niissä on niin kuin tosi mielenkiintoinen mukaansa tempaava tämmöinen oikeussalitapaus, joka niin kuin, mä olin ihan niin kuin, tuolini reunalla tuijottamassa sitä, ja siis se oli pari semmoista hetkeä, jotka oikeasti sai mut niin, tai näiden parin ekajakson aikana jo, niin sai oikein niin kuin sydämen hypähtämään, että mitä Mm, ihmettä ne Mm. tekee, ja tällä lailla, niin tosi hyvä. Että sellaiset kyllä. mietteet näin ensi alkuun. Ö, Jep. Mm. Oliko tota, niitä just? No mä jatkan sen verran, että no, niin mä tykkäsin siitä, että kun tää oli niinku, tässä on sitä vanhaa tuttua ja tässä on sitä uutta. On tuttui muitakin sivuhahmoja niin kuin, Mm. alkuperäisestä Daredevilistä, mutta sit sen lisäksi on näitä uusia sivuhahmoja. Todella paljon on sellaisia just sarjakuvista tuttuja hahmoja, että tulee se, että tämä hahmo sarjakuvista, tämä on tämä ja miten tuotiin näitä uusia sivuhahmoja. Ne toimii oikein mukavasti sellaisia, ja sit koska asiat muuttuu just sellaisia, että niinku, tämä toimii periaatteessa myös niinku omana itsenään. Että jos ei Mm. ole ihan perillä siitä niin alkuperäisestä, tai esimerkiksi jos siitä on sen verran kauan aikaa, kun sen on kattonut, se kuitenkin alkoi 10 vuotta sitten, ja mahtoiko ne tulla melkein peräjälkeen, että olisiko sitten 6-7 vuotta, kun se viimeinenkin kausi silloin tuli, niin 2018 saattoi olla, jos oikein muistan, niin kuin piti viimeiset kaudet. aika Joo. lähellä. Eli just se, että niin, tässä on ollut sitä taukoa, niin on saattanut jo unohtaa, jos ei ole nyt uudestaan niin kuin katsellut sitä, niin toimii varsin mukavasti ja se tunnelma, se tuttu Daredevil-mäinen niin meno ja meininki ja ne hahmot, se on tuttui hahmo just niin kuin no Daredevil, mutta sitten niin kuin Wilson Fisk, jota mä silloin alkuperäisesti jo rakastuin, Vincent D'Onofrio vetää huikean Mm. roolisuorituksen ja jatkuu ehdottomasti tässäkin molempien osalta kyllä. Ja samoin ne tutut sivuhahmot, mitä me ollaan nähty aikaisemmin, toimii varsin mainiosti. Ei lähdetä nyt ehkä spoilaamaan, ketä kaikki me siellä niin kuin nähdään, mutta sitten sen lisäksi tämä on hauska siinä mielessä, että tämä ottaa myös muualta MCUsta hahmoja mukaan, semmoisia sivuhahmoiksi, niin oli hauska niin kuin just semmoinen, että niillekin, jotka on katsonut niin kuin muuta, niin tämä tuntuu siltä enemmän, että tämä on nyt osa sitä MCUta, koska se alkuperäisen kanssa, siinä oli ne ongelmat, just se Marvel Studios ja Marvel Television, siellä oli semmoista pientä kränää, niin ne niinku, siinä viitattiin asioihin, mitkä oli tapahtunut MCUs, mutta sitten se niinku sellainen, että aika heikosti kuitenkin. Mm. Vähän sama, mitä Agents of Shieldin kanssa oli silloin aikanaan kanssa, että ne aloitti sillä, että se kuuluu siihen, mutta sitten mitä pidemmän se jatkuu, niin sitten no tämä vähän unohdettiin ja se alkoi elämään omaa elämäänsä. Niin Mm. tässä oli just se mukava fiilis, että on se niinku, se kokonaiskuva ja se niin kuin yhteneväinen juttu. Ja sitten tässä on tietyt sivuhahmot, mitä esimerkiksi nähtiin alkuperäisessä, niin ne hahmot myös kasvaa ja saa niin kuin enemmän semmoista mielenkiintoista tarinankaarta. Yksi, ei nyt spoilerina, mutta niin kuin toi Vanessa Fisk toimi Mm. varsin mielenkiintoisesti tässä uudessa ja hänen tämä uusi niin kuin tuleminen ja se, miten isosti hän on mukana tässä, niin toimi mun mielestä tosi hyvin. Ja sitten tässä on tässä yhdessä kaudessa, missä on 9 jaksoa, niin täytyy sanoa, että voi herra jästä siihen saa kyllä paljon asioita mahtumaan niin lyhyen määrään. Siinä niin kuin tuntuu, että siinä on useampi niin kuin tarina pistetty siihen samaan, mutta silti se ei tunnu siltä, että siinä on niin kuin liikaa Mm. mitään. Mm. Öö, varmaan paljon muutakin, mutta Jenna saa välillä kertoa mietteitä. Ihanaa, joo. Siis tää on ollut paha nyt, kun kuunnellut vaan tästä näitä teidän juttuja, sit koko ajan vaan silleen, joo, siis tää, joo, tää. Niin. Tekis mieli heti vaan, kun oli hirveän innoissaan tuosta sarjasta. Joo, yleisesti ihan törkeä hyvä sarja. Mä tykkäsin niin paljon.
voisin heti mennä tuohon alkuun sillä mitä Nikkekin sanoi tuossa, että tosiaan kun siitä on hetki, että on tullut niin kuin aiemmat, niin itsellä oli just sellainen, että mä halusin katsoa siis sellaista, mä en ehtinyt katsoa niin kuin uudestaan noita Daredevilejä, että mä katsoin sitten YouTubesta ihan vaan sellaisen recap-videon, koska mä olin sillä, että mä tarvin jotain muistutusta nyt itselleni tästä, ja se nyt ei ollut vaihtoehto enää siinä kohtaa, kun mulla on ollut niin kiireinen elämä tällä hetkellä, niin, katoin recapin, mutta osalle mun tutuista, jotka on nyt kattonut niin on sanonut, että on päässyt hyppään sille aika hyvin mukaan. Sitten taas osa on sanonut, katso ensimmäisen jakson ja sanoo, että ei aio katsoa enempää ennen kuin rewatchaa. Niin kuin et siis vaikka siinä alussa on just sellaista niin kuin toistoa, että niin kuin Ossi sanoi tuossa sitä, että niin, no, asiahan oli näin. Niin, että sille, että kyllä siinä niin kuin muistutetaan vähän niistä tärkeistä jutuista, mutta kyllä siitä saa enemmän irti, jos vähän muistaa niin kuin aikaisemmasta. Ei siinä siis hyvä sarja. Itse nyt tietää niin kuin vähän, mitä on tapahtunut aikaisemmin, mutta uskon, että pystyy nauttimaan just, jos vaikka ei olisi, mutta saa siitä ehdottomasti enemmän irti. Mutta sitten, no yleisesti noi hahmojen kemiat suurimmaksi osaksi niin kuin ihan törkeä hyviä. Mulla oli niin kuin parissa kohtaa sellainen, niin kuin, että ei tuntunut itselle hirveän luonnolliselta, mutta sitten taas osa niin kuin hahmojen välisistä suhteista oli niin sellaista herkullista katsottavaa ja ihan mahtavaa. Sitten just se, kuinka niin kuin toi sarja, se pystyi olemaan samaan aikaan niin synkkä, mutta sitten se oli niin kuin samaan aikaan sellainen niin kuin piti otteessa ja oli kuitenkin semmoinen fressi katsoa sille, että ei tullut liian sellainen, niin kuin, että mennään ihan liian syvälle, vaikka oli sellainen kohti, että mä kerran jouduin ihan oikeasti katsomaan pois mun näytöstä. Mä olin silleen, että en pysty katsoa. Yksi kattaus oli sellainen tuossa. Mutta just se, että se pitää kuitenkin niin hyvin kiinni siinä, vaikka se meni niinku syviin teemoihin. Ja sitten esimerkiksi just toi niinku poliittinen aspekti, mitä tuossa sarjassa on, niin siis se oli se, mitä mä varmaan rakastin kaikista eniten tässä niinku sarjassa. Että niinku, joo, ihanaa nähdä niinku Daredevil-meininkiä ja tälleen, mutta siis se just toi tarinallisesti, miten se eteni ja otti kantaa niinku tuollaisiin tosi isoihin, vaikeisiin asioihin, mutta sitten se ei tuntunut missään kohtaa sellaiselta tuputtamiselta, vaan se käsitteli niitä oikeasti sille niinku tarinan. Niinku se hyödynsi sitä juonta koko ajan ja se oli niinku iso osa sitä, mutta se ei ollut niinku silleen, niinku liian voimakas siinä. Mä tykkäsin ihan kauheasti siitä. Mitähän muuta? Joo, sanokaa jompikumpi. Mä olin sen jälkeen, kun olin katsonut sen Captain America-leffan, niin tuntui niin hyvältä nähdä siis tämmöinen, jossa oikeasti on otettu niin kuin tosielämästä asioita ja niistä puhutaan. Pitää kyllä sanoa, että niin kuin, mä olisin mennyt vielä syvemmälle tässä, koska mä oon vähän semmoinen niin kuin rautalankatyyppi, että mä tykkään, että mitä tärkeämpi asia on, niin sitä suorempaa se sanotaan. Niin sit siinä, kun mä alan odottaa sitä, että okei, miten pitkälle tässä mennään, niin siinä välillä tuli semmoista vähän semmoista lässyä siihen nähden, mitä mä itse tekisin, mutta siinä on myös osittain se, että mä oon itse paljon keskivertoa radikaalimpi ihminen näissä asioissa, joten siinä mielessä niin kun mun pitää itsekin vähän niin kun yrittää ymmärtää, että on kuitenkin tällaisten niin kun amerikkalaisten liberaalien tekemä sarja, niin siinä on tietty piste, mihin ne on valmiita menee, ja siihen nähden niin kun tosi huikeeta, ja siis niin kun, kaikki nyt tietää esimerkiksi, että Punisher on osa tätä sarjaa. Ne tarttuu yhteen asiaan, josta mä oon tosi pitkään niin kuin odottanut, että siihen tartutaan. Ja mä olin niin iloinen, että se on osa tätä tarinaa. Ja erittäin hyvinkin niin kuin pääasiassa esitetty. Ja siis totta kai sitten, niin kuin, kun puhutaan näistä paluuntekevistä hahmoista, mun mielestä niin kuin, just esimerkiksi Frank Castle käytetään aika lailla oikea määrä tässä sarjassa. Ja muutenkin siis niin, se yksi toinen niin kuin MCU-cameo ilahdutti mua ihan sikapaljon. Sekin on jo nähty trailereissa. Mä olin niin iloinen, kun siis jakso alkaa, se on 5. jakso. Mä voin kertoa sen verran, että alkuteksteistä mä huomaan, että siinä on vain 2 niin kuin starring, 2 tähteä mainittuna. Eli okei, tässä tulee joku tämmöinen niin kuin vähän niin kuin pullojakso tai tällainen. Ja siis mä odotan mielenkiinnolla, että miten ihmiset tulee reagoimaan siihen jaksoon, koska mä tykkäsin siitä tosi paljon. Se toi vähän semmoista tarpeellista kevennystä siihen, koska tässä, ja välillä on tosi synkkä tää sarja. Siis tässä tulee
sarjamurhaa ja tarina, jota on vähän niin kuin puhuttu siitäkin etukäteen, mutta en nyt sano sen enempää, mutta se menee niin synkäksi. Ja Mm. sitten niin kuin, kun pikkuhiljaa niin kuin, ää, paljastui, että mitä kaikkea siellä onkaan tekeillä oikeasti, mitä tulee niin New Yorkin alamaailmaan ja poliittiseen piiriin ja salaisuuksiin, mitä on vaikkapa pormestarin kansliassa, niin siinä kyllä tarvii vähän semmoista kevyempää jaksoa väliin, ja se tuli just oikeaan paikkaan mun mielestä. Mm. Kyllä. Sitten niin yksi, joka teki muuhun todella suuren vaikutuksen, oli siis pian kuvausten jälkeen menehtynyt tämä Camar de los Reyes, joka näyttelee Jep. Hector Ajalea niin kuin siis aivan niin kuin huikea, siis sydäntä Todella. särkevä niin kuin performanssi. Mm. Ja, niin kuin, ja sitten vielä kun tietää, että hän on niin kuin, menehtynyt syöpään pian kuvausten jälkeen, niin sitten vielä enemmän niin kuin hänen tarinassaan niin kuin herättää suuria tunteita ja tulee oikein sellainen fiilis, että niin kuin on menetetty jotain suurta. Mm. Ja sitten niin se, miten häntä käytetään, niin siinä saadaan tosi mielenkiintoisia keskusteluja tämän White Tigerin ja Daredevilin välillä. Mm. Siinä on, siis tietenkin spoilereihin ei nyt mennä, mutta siellä on todella paljon asioita, jotka saa niin Mattin miettimään nykyistä tilannettaan ja sitä, että tekeekö hän oikein. Ja siis, no 3. jakso on jo julkaistu, mutta sen loppu on niin kuin huikea. Ja sitten sen ihan loppu taas on taas sellainen, että niinku, ai vitsi, että se tuli niinku, heräs sellaiset niin vanhat televisiotraamat, kun aikanaan joskus lukioajoissa mä katsoin läpi ton Osin, eli Kylmän ringin. Ja siitä mä opin, että mihinkään ei saa luottaa ennen kuin lopputekstit tulee, koska siinä aina tapahtuu jotain aivan kauheata ihan lopussa. Mm. Ja niin tämä Born Again sai ne tunteet takas silleen, että koskaan ei ole turvallista ennen kuin lopputekstit tulee ja saa hengähtää. Kyllä, kyllä. Ja siis mun piti jotain sanoa, mutta mulla katkesi ajatus tuossa. Niin mä olin sanomassa sitä, että tämä sarja tekee myös hyvin sen, kun monihan epäili, että miten on Daredevil siirtyy Marvel Studio, mikä on Disneyn alaisuudessa, että mennäänkö sinne vähän Disneymäiseen ja näin, mutta tekijätä sanoi jo alusta asti, että tämä tulee olemaan sitä niin kuin samaa semmoista vähän rankempaa ja niin, kun mä olin katsonut kaikki 9 jaksoa, siellä on varsinkin viimeisessä jaksossa pikkusen saattaa olla tämmöistä kovemman kuvaston materiaalia ja tokaisin paremmalle puoliskolle, niin että hei, meidän pitäisi varmaan yhdessä katsoa tämä Daredevil Born Again, koska siinä on sun lempihahmo Punisher mukana, ja vastaus oli, sitten ei ainakaan katsota koskaan. Hän on nähnyt muutaman kerran, esimerkiksi kun katsoin Punisher-sarjaa joskus ja näytin erään hyvin väkivaltaisen kohtauksen siitä, niin oli sellainen, että juu, ei todellakaan. Ja tässä niille, jotka ei tosiaan pelkäsi silloin, että millainen tämä tulee olemaan, niin huoli pois. Tässä on jotain hyvin väkivaltaista ja jopa sairasta, On. että ei tarvitse pelätä, että tämä on sitä Disneyn Marvelia, vaan kyllä tässä pystytään ottamaan, kuten ehkä Jennakin sanoi, niin pikkusen tekee pahaa ehkä jopa katsoa sitä ruutua, kun tiettyjä asioita sinne tulee. Tämä on isojen poikien sarja. Joo, Kyllä, se oli ja- isojen poikien sarja, kyllä. Kyllä. Ja isojen tyttöjen. Ja kyllä. Sukupuolesta riippumatta kaikkien isojen sarja. Mutta mitä mä olin sanomassa? Siis tuossa niinku yksi, mikä on myös hyvä muistaa siis niinku siitä aiemmasta, että vaikka sitä puhutaan tietenkin Netflix-sarjana ja tälleen, niin itse asiassa itsekin näin just muistutuksen, että niin kyllähän siis se oli Netflixin näyttämä ja esittämä, Netflixillä oli lisenssi siihen, mutta sen hän teki niin Marvel Televisio ja tämä ABC Studios, jotka Niin oli nekin Disneyn omistuksessa kyllä, Mhm. joten ei se sinänsä niinku siinä mielessä ole sinänsä ollut sitä huolta, etteikö tähänkin tulisi sitä. Vaikka tietenkin nyt kun se on niin kuin Marvel Studios, niin se ymmärrän sinänsä, mutta joo, siis ei todellakaan siis. Tämä vielä oikein siis niin kuin sarja alkaa semmoisella aivan huikealla niin kuin
vähän niin kuin Netflixinkin sarjoissa oli aina semmoinen joka kaudella yksi semmoinen aivan valtava niin kuin yhdeksi otoksi naamioitu Mm, taistelukohtaus. Ja tämä alkaa sillä, näyttää saman mm, tien, että ei, että oksat pois, että nyt me tehdään. Ja todella semmoinen kunnianhimoinen. Ja mm, siis sen ekan jakson olen nyt katsonut uudestaan, niin se todella niin kuin toimii ja mukansa tempaava ja aivan niin kuin huikeeta se koreografia ja kameratyö siinä, ja samaan aikaan kuitenkin myös niin täynnä tunnetta, mikä niin kuin se sarja saman tien niin kuin näyttää, että nyt ollaan niin kuin tosissaan. Ja toki se sitten vähän rauhoittuu siitä, mutta niin kuin, koko sarjan mittaan tulee kyllä sellaisia kohtia, ja siis olen aika varma, että tiedän, että mistä kohtauksessa puhutaan, missä ei niin kuin melkein pysty edes katsomaan, kun on niin kuin överi. Että sehän on niin kuin tuolla Disney Plusassa huomasi, että se on ihan K-18-leiman saanut mm, siihen. no, En tiedä, että onko se Disney itse sisäisesti, joka ne laittaa sinne, koska ne ei tietääkseni Kavilta niitä kysele, mutta kuitenkin mm, selvästi halutaan pelata varman päälle, että nyt ei ole niin kuin lasten ohjelma. mm, kyllä, kyllä. Ja mitä tulee siihen alkuun just, ja siinä on se semmoinen, niin kuin sanotaan, käytävä taistelukohtaus, koska siitähän se tuli tutuksi, Mm, varsinkin heti ensimmäinen iso oli semmoinen käytävällä käyty taistelu silloin Mm. siinä alkuperäisessä, niin jep. toimi tosi hyvin. Mä tykkäsin muutenkin tässä ohjaajana, eikö se ekassa jaksossa oli jopa just tämä Aaron Moorhead ja Justin Benson, jotka Joo, oli niin, tunnetaan myös. ekassa jaksossa ja sitten myös kaksi vikaa, eli Joo, ne tavallaan oli just ne, jotka tuotiin sitten siihen sarjaa uudistamaan. Ja Mm. kyllä, kyllä. kyllä. Ja siis mun mielestä toimi todella hyvin niin he niin kuin jotenkin hallitte myös tosi hyvin ja se näki, että ehkä, että heillä oli myös ne jaksot, missä ehkä niin kuin tapahtuu eniten Mm, niin kuin niin kuin toiminnallisesti, niin, niin näkee oikein, että kyllä he hallitsee aika hyvin tämän niin, tämmöisen ohjaamisen. Toki onhan siinä nyt paljon muutakin kuin pelkät ohjaajat, mm. varsinkin kun sarjasta on kyse, niin eh, Juu, totta kai on kaikki muukin. stunttikoordinaattorit ja muut ja tällaiset, Niin, että, niin. mutta onhan nämä niin kuin siis Branson ja Moorhead, onhan ne aiemminkin niin Moon Knightia ohjasivat ja sitten Mm, Lokin tokaa kautta, että niistä on mm, selvästikin tullut niin kuin hyvin pidettyä tuolla kyllä. Marvel Studiosilla, että varmasti jatkossakin, että en Mm. ihmettelisi, jos jossain vaiheessa saisivat elokuvankin Mhm. Jep. käsiinsä. Ehkä jonkunlainen uudenlainen Defenders tuleminen, niin kuin, tai Mm, tämä Daredevil-maailma elokuvana. Sellainen just, että muutamia kausia, ehkä joku spin-offi tai jotain, mitä silloin aiemminkin oli, niin se sitten voisi yhdistyä Mm. isoksi leffaksi. Ja tämä sarja antaa aika hyvät viitteet itse asiassa siihen, jos tätä niin kuin tarinaa lähdetään viemään, niin senhän saisi just yhdistetty todella hyvin sellaisiin niin kuin, useampaan eri sarjaan, ja sitten se voisi kulminoitua leffaan tuoden vielä enemmän niitä just sellaisia niin kuin isoja Marvel-hahmoja mukaan. Esimerkiksi se, mitä kaikki aina halunnut, että saataisiin se Spider-Man Daredevil mm, yhdistymään, niin tässä on just se tarina, mikä antaa siihen hyvät niin kuin, viitteet. Ja mä tiedä, ei se varmaan ole ihan hirveä spoileri, jos sanoo, että vaikka sarjan nimi on Daredevil Born Again, niin tähän ei liity millään tavalla siihen sarjakuvaan, minkä nimi on Daredevil Born joo, Again, ei. eli suomeksi tämä Kiiras tuli, minkä Egmonttikin julkaisi viime vuonna. Nimi on otettu siitä, mutta tarina on kyllä sitten jostain aivan muualta, tai itse asiassa useampikin niin kuin tarina, Mm, mitä tässä on, mutta niin kuin, että selvästi on muualta, mutta näkee, että siellä on ne tietyt isot asiat ainakin, tai pari tarinakokonaisuutta, mitä on otettu just suoraan niin kuin sarjakuvien joo, siis puolelta. pystyy ihan niin kuin mä itse omia arvosteluja varten tsekkasinkin, että ää, niin Dark Art, joka tuossa aiemmin tässä jaksossa puhuttiinkin siitä, että Mm, se on niinku sellainen, sitten ilmeisesti sen nimi on The Trial of the Century, mä oon joskus sen lukenut hyvin kauan sitten, ja sitten yksi, mistä on spekuloitikin, niin ilmeisesti tämä Devil's Reign, joka on multa edelleen lukematta, mutta ne on niinku semmoisia isoja inspiraatiolähteitä selvästi,
Ja mm. Born Again silleen, Born Againin tärkeimmät elementit taisi tulla niin jo silloin siinä Daredevilin kolmoskaudella Kyllä. aikanaan. Niin sit sen takia kans niitä ei haluta kierrättää. Mm. Muistan, että joku Facebookista tuli kommentoimaan mun arvostelua, että saapa nähdä, että uskaltaako Disney tehdä Matt Murdockista Pultsaria, niin kuin se oli siinä hetken aikaa siinä Born Again-sarjakuvassa. Ja, hän oli sitä mieltä, että kyllä nyt yleensä aika lähelle menee, mutta ei siis tässä on nimenomaan niin kuin nimi otettu siitä, koska se on vahva niin kuin, nimi silleen brändinimenä. Se sopii hyvin Daredevilin tähän uskonnolliseen aspektiin ja tavallaan se kuvastaa sitä sarjan uudelleen syntymää ja tällä Niin, lailla. kyllä. Toki siis Matt Murdock on katolilainen eikä Born Again kristitty, jotka on ilmeisesti joku ihan oma yhdysvaltalainen lahkonsa, mutta kuitenkin. Kyllä, kyllä. Öö, no mitäs muuta pitää mainita? Yksi asia, mikä pitää sanoa, niin musiikit. Mä tykkäsin tosi paljon ja sen enempää spoilailematta, mutta tämä alkuintro, se Joo. biisi, oli todella toimiva. Mä tykkäsin. Tässähän oli Newton Brothers, jotka on tehnyt musiikit tähän sarjaan. Ja mä en sen enempää tarkistanut, mutta mulla jotenkin mulla tuli tosi paljon mieleen tästä alkuintrosta varsinkin Westworld-sarja, jos ootte ikinä kattonut. Siinähän oli säveltäjänä Diamin Ramin Djawadi, joka on myös tehnyt Game of Thronesiin ja musiikin. Iron Maniin ja Eternalsiin. Kyllä, niin hänen se Westworld-teema on pikkusen samaan mukaileva, mitä tässä se alkuteema. Tässä oli vahvasti sellainen niin kuin fiilis. Ja mulla tuli heti ensimmäisenä mieleen se, että mahtaakohan tämä Newtonin veljekset olla ollut samassa opissa, mitä Ramin Djawadi, eli legendaarisen Hans Zimmerin opeissa, koska kaikilla heillä on semmoista vähän saman tyylistä se niin kuin, tyyli tehdä, niin täytyy varmaan tarkistaa, koska en ollut fiksuja tarkistanut ennen tätä höpöttelyä, tätä asiaa. Joo, mä tykkäsin kyllä paljon tuosta tunnarista, ja se on tavallaan aina niin kuin, kun se alkuperäisessäkin sarjassa ehti tulla aika ikoniseksi, mutta kyllä se jotenkin tässä jotenkin aina kutsu mukaansa se, siinä semmoinen synkkä väritys, se valkoinen ja musta, ja sitten nämä kuvasto, mitä siinä on näitä sortuvia asioita, ja sitten sieltä nousee se Daredevil-patsas, niin kun se syntyy uudelleen, joka silleen hienovarasta se ei ole nähnytkään, mutta kuten sanottu, mä tykkään Rautalangasta, ja sitten se biisi, se jotenkin saa hymisemään mukana ja semmoinen, siinä on tosi hyvä tunnelma ja sellainen, jotenkin, siis erityisesti siinä ekassa jaksossa jotenkin, miten se leikataan siitä kohtauksesta niihin teksteihin, niin se toimii tosi hyvin, vie mukanaan ja siis siinä tulee just semmoinen, että tämän takia ne kuuluu ne alkutunnukset sarjoihin, että niistä jotenkin mä tykkään siitä ihan sikana, että siinä pääsee tosi hyvin tunnelmaan mukaan ja tulee semmoinen, että ai vitsi, että nyt päästään katsomaan Daredevilia taas ja mitäs kaikkea sieltä tuleekaan tällä kertaa vastaan. Kyllä, ja just se semmoinen, että kyllä tämä intro täytyy katsoa aina, se on 9 jaksoa, niin kyllä se ei käynyt niin kuin sellainen, että lähtee pyöriin, niin ei ollut kyllä sellainen, että okei, tämä on pakko ohittaa, vaan tämä on nimenomaan, että ei, se on pakko katsoa. Mulla oli vikassa jaksossa sellainen, nyt skipataan heti. Siis jo muuten kyllä ymmärrän ja samaa mieltä. Mutta sitten siinä yhdessä kohtaa, mä olin vaan silleen, ei kun nyt niin heti kaikki mulle nyt. Aivan. Kyllä. No mitäs sitten? Mitä tulee vielä mieleen semmoista? No mun siis muistiinpanoni on käyty. Jaha. Mulla on täällä hieno ranskalaisen viivoin taas lista, kaikista on puhuttu. Niin. No siis silleen spoilaamatta mä uskallan
Siis tietenkin tässä on se, että kaikilla on eri käsitys siitä, mitä on spoilerit, mutta, Jep. mutta niin minä menen sellaisten järkevien mukaan, että siis on tiettyjä, niin kuin mä olisin esimerkiksi toivonut, että toi Heather Glenn ja sitten tämä Kristen McDuffie, että niillä on niinku merkittävät roolit tässä, mutta mä en kokenut, että mä pääsen niiden hahmojen Mm. niinku sisään yhtä syvästi kuin mä olisin toivonut. Lopussa Mm-hmm. vähän enemmän Heather Glennin sisään, niin siitä arvostin, kun se lähti. Ja siis hänen ja Mattin suhde on musta kyllä ihan kivasti kuvattu sille, ja varsinkin siinä loppupuolella siitä tulee hyvää draamaa. Mm. No nyt kun sä sanoit että mä voin lisää nopsaa tähän. Mä sanoin sen, että mä tykkäsin muuten hahmojen kemioista, että tää oli se, mistä mä en tykännyt. Niin, joo. Mut, Mun erikoinen on se, että yksi, miten kirjoitin yhteen arvosteluun, että mä tykkään siitä, että Matt ei ole hirveän hyvä poikaystävä. Musta se tuo siihen niin kuin lisää inhimillisyyttä. Mutta mm, sitten ja sit se on hauska, niin sitten taas Fiskin ja Vanessan suhde, mikä se on tässä. Se ei ole enää niin auvoinen kuin se oli silloin aikoinaan. mm, Mutta siis se, miten ne tuo Vanessa Fiskin tähän mukaan, on jotenkin tosi niin kuin herkullista. Mm. Hänellä on niin kuin tosi mielenkiintoinen, niin kuin, vähän sellaista niin kuin draamaa, että minkä verran hän nyt näkee miehensä kanssa niin kuin yhteen, että onko se nyt enää niin kuin yhteinen visio, mikä heillä on. Hän on niin kuin omaa tietään löytänyt, ja sitten tämä mies tulee sieltä, että minä olen pormestariksi. Ja siitä tulee vähän semmoista niin kuin draamaa, ja se on niin herkullista välillä, varsinkin se, kun niin kuin, sä et välttämättä tiedä, että m- mikä näiden hahmojen nykyinen niin kuin, tavallaan no tälleen niin kuin, missä ne on niin kuin hyvä paha akselilla ikään kuin, Mm. koska Fisk tässä heti alussa puhuu siitä, miten hän on muuttunut mies ja Mm. jos muistaa, niin Echo-sarjassa hänellähän tapahtui tämmöinen jonkinlainen puhdistautuminen ja se on vähän just epäselvää, että minkä paljon se oli nyt ja sitten se pikkuhiljaa sitten paljastuu totuus sieltä. Ja se on tosi mielenkiintoista nähdä näiden kahden mm, suhdetta. Ja se oli musta niinku, muistan, että ihmettelin sitä tosi paljon silloin, kun alkuperäisessä suunnitelmassa niin tämä Vanessalla oli eri näyttelijä, ne oli palkannut uuden Mm-hmm. ihmisen siihen. Ja Kyllä. nyt kun näkee tämän Ayelet Zurerin siinä taas, niin ei voi kuvitellakaan, että Mm-hmm. niinku, jos silleen ne lähtee näyttelijät vaihtamaan, niin sitten vaihtakaa kaikki näyttelijät, että mm, sitä se oli toi Vincent D'Onofrio nyt sanonutkin, että niin kuin hänestä oli tuntunut epäreilulta se alkuperäinen, että kun he oli rakentanut näitä suhteita niiden aiempien näyttelyiden kanssa ja sitten yhtäkkiä ne korvataan, niin kyllä tästä huomasi sen, että oli oikea valinta kutsua takaisin niitä siinä määrissä, kun se oli mahdollista. Mm-hmm. Mm-hmm. Kyllä siellä on kovasti huhuttu, että saattaa olla heti tähän seuraavan kauteen, että tulee vielä enemmän näitä Mm, tuttuja näyttelijöitä, ei pelkästään Daredevil-sarjasta, vaan näistä muistakin Defenders-sarjoista, niin se pääsee. se on hyvä, jos niinku mennään enemmän, saadaan sitä, mutta toivon mukaan myös tulee just uusia hahmoja ja niinku tällaisia yhtä herkullisia ehkä, mitä nämä vanhat, jos pystyy vaan Mm. saamaan sellaisia samanlaisia. Joo, kyllä siis niinku, paljon on kuitenkin potentiaalia saada, kun se löytyy vaikka minkälaisia hahmoja sen lisäksi, että Mm. voi keksiä uusia ja tuoda, no siis sekin, niin kuin, miten tässä tuodaan niin kuin eri puolilta MCUta, pari hahmoa tulee nyt käymään, toisten rooli on parempi kuin toisten. Yksi jäi vähän silleen, että sillä olisi ehkä voinut tehdä vähän enemmänkin, mutta ehkä ne sitten, heillä on ehkä niin kuin pidemmälle suunnitelmia sen hahmon suhteen. Mutta joo, siis sillä lailla, että potentiaalia on vaikka ja mihin. Ja Mm. siis se, miten tämä sarja loppuu, niin kun jää heti semmoinen olo, että ei vitsi, että mä haluan lisää tätä, ja Mm-hmm. mä haluan lisää niin kuin, tätä maailmaa, ja mä haluan ehdottomasti. spin-offeja ja kaikkea tällaista, Ja mä haluan ne nyt. niin Nyt. nimenomaan. En ensi vuonna tai sitä seuraavana tai näin. Mm, Et niinku Kyllä. heti. Joo, siis todella niin kuin, siis eläväinen se maailma. Se Mm. siis niin kuin, ei sitä muuten voi kuvailla. Siis se on tämä vanha rom-com klisee, mikä tulee mieleen, että
New York on oma hahmonsa, niin tässä se oikeasti vähän tuntuu siltä, kiitos niiden raporttien ja sitten Jep. niin kuin sen, että siinä on sitä politiikkaa, joka siis moni on jo sanonut, että osa kehuen, osa haukkuen, että muistuttaa hyvin paljon niin kuin, mitä Yhdysvalloissa on viime vuosina tapahtunut ja Mm-hmm. se on kieltämättä nähtävissä siellä eri ihmisten eri reaktiot, miten ne niin kuin, puhuu asioista, niin siinä on todella niin kuin, semmoinen maanläheinen ja tutun oloinen tunnelma, joka tuo siitä niin kuin, paljon eläväisemmän ja tuntuu, että se oikeasti niin kuin, saa sen maailman tuntumaan paljon isommalta ja kokonaisemmalta kuin vain se, että seurattaisiin sitä yhtä hahmoa, joka nyt vähän käy niin välillä kaduilla pieksemässä porukkaa, mutta siinä on jotenkin tosi paljon sitä eloa. Mm. Mm. Kyllä, Kyllä vaan. kyllä. No tämä on kuten aina sanottu, niin se on vaikeaa siinä vaiheessa, kun yrittää vältellä spoilereita, eikä Mm. niihin voi mennä. Ja tässä varsinkin, kun ei mennä ollenkaan, pidetään tämä spoileri vapaana tämä, niin mitäs muuta meillä on sellaista, mitä me vielä haluttaisiin sanoa? Halutaanko me pureutua? Annetaanko me arvosanoja tässä vai sitten niin kuin spoilereitten kanssa? Eiköhän tässäkin voi jo sanoa, Mm. mitä on mieltä, koska se on kuitenkin, öö, en mä usko, että siihen turhaa tarvii odottaa niin pitkään, jotta kaikki saavat tietää, mitä me olemme mieltä. Vaikka Ossi ei numeroista välttämättä niin välitäkään, mutta siltikin. Ollaanko me semmoisessa pisteessä, että me halutaan Joo, antaa? käy. Jenna, ole hyvä. Minä annan ison ysin. Mietin 10. Mm. Ja en sinällään nyt tällä hetkellä saakaan syytä, niin kuin miksi ei olisi 10 ehkä, mutta ennen kuin mä sanoisin 10 mihinkään, niin mä haluan rewatchata kokonaan sen, Mm. koska mä haluan, että se 10 on varattu sit oikeasti niille 10. Mm, Niin, mutta siis hyvin vahva 9. okay. Ossi. Mäkin annan 9. En välttämättä ihan yhtä vahvaa, mutta niin siis tosi hyvin viihdyin. Ja siis niin kun, ainut on just se, että niin kun mä toivoisin, että vielä kovempaa silleen, että siis sanotaan vaikka näin, että kun nämä menee niin pitkälle vaikka sen väkivallan kanssa, Mm, niin sitten niin kuin myös se viesti voisi olla vielä enemmän sellainen, niin kuin, kyllä, me puhutaan just teille, me tarkoitetaan just teitä, siis sellainen Jep. niin kuin, siis elokuvaohjaaja Spike Lee oli joskus sanonut, kun hänelle kysyttiin, että joo, että niin kuin, sun elokuvat ei ole hirveän niin kuin, hienovaraisia, niin hän oli sitten sanonut, että joo, että we don't pussyfoot around. mm, Että niin, mä oon vahvasti tämän kannalta, että täysillä ja kovaa. Että, ja sitten niin kuin, mitä just sanoin, että pari hahmoa, jotka niin kuin, ei ihan päässyt oikeuksiinsa, että niiden potentiaali näkyy selvästi, mhm. mutta vielä niin kuin, vähän voisi sieltä kaivaa. Mutta niin siis aivan huikea kokemus oli ja Mm. jään odottamaan innolla jatkoa ja varmaan tulee katseltua tässä uudestaankin näitä jaksoja Mm, pikkuhiljaa. mm. Jep. Kyllä, kyllä. Mm. Mä pidin myös todella paljon tästä ja se sai haluamaan heti lisää nyt ja kun tämä tuli Disney Plussaan ensimmäiset jaksot, niin kyllähän mä sen ekan noin 15-minuuttisen pistin uudelleen pyörimään tietenkin, koska se oli todella rautaa. Meinasin siitä sitten enemmänkin, mutta sitten päädyin, että jatketaan sitä aiempaa Daredevilia siihen, koska sen uusinta oli kesken. Mm. Se on kuitenkin nähty vaan varmaan 3 kertaa, että kyllähän se nyt vähän vielä lisää katsomista vaatii, mutta varmasti myös tämä vaatii sitä. Viimeistään sitten, kun kokonaan tulee pihalle Disney Plussaan, niin voisi katsella uudelleen, jos vaan aikaa löytyy. Mm. Arvosanaksi mä olen sillä samalla linjalla 9, 9/10. Se voisi päästä ihan siihen 10:kin, mutta siinä on ehkä muutamia jotain sellaisia pienempiä nyansseja, miksi ei välttämättä sinne, mutta ei sekään mahdoton niin kuin ole, että se voisi olla tosi lähellä. Mm.
niin 9, ehkä 9,5 jopa, jos puolikkaita annetaan, niin kyllä mä tykkään ehdottomasti ja mä odotan todella innolla lisää. Ja onneksi se myös vahvistettiin, että se seuraava kausi tulee ensi vuonna, niin meidän Mm, ei tarvii odottaa. Ei ole se nykyinen, miten TV-sarjoja tehdään, että siinä on aina se parin vuoden tauko mm, ja odotus, niin saadaan hieman nopeampaan tahtiin sentään. kyllä. Ja Kyllä. odotellessa on onneksi tässä muutakin Marvel-juttuja tulossa. Oho, anteeksi. Että sieltä se Thunderbolts-leffa tulee ihan kohta ja sitten vaikka mitä TV-sarjaa ja animaatiota ja lisää leffaa sitten kesällä ja Mm-mm. kaikenlaista kyllä. Ja Tai jos yksi, on sellainen, että jää ihan hirveä Daredevil-nälkä, niin mikähän siihen auttaisi, siihen jos auttaa ei tällainen kirja. Mulla oli ehdottomasti. jäänyt tää mun läppärin alla, niin mä jouduin kolistelemaan tuolla välissä, kun mä näin, mihin tämä keskustelu on menossa. Mä olin, tää oli tossa alla. Hän näki keskustelun, hän on taitavaa podcastaamista. Eli Daredevil tekijänä Frank Miller osa 1 albumi, jonka Egmont juuri julkaisi ja meillekin arvostelukappaleet ihanasti antoi, niin tämmöisen voi käydä itselleen ostelemaan, se lukee, jos haluaa lisää Daredevilia, mutta sen lisäksi, niin kuten sanottiin aiemmin, niin Tampere kuplii Mm, 29.3. 9.3. Kyllä, Kello Tampere, 1. kyllä, Kello kello 1, 13.00 Sonaatti 1 salissa Tampere-talo, Tampere-talolla. kyllä. Tulkaa Kyllä. sinne kaikki. Tapahtuma on ilmainen, kuten aina. Siellä puhutaan nimenomaan tästä Daredevil, tekijänä Frank Miller, osa 1 kirjasta. Ja Mm. eihän se riitä, että me ollaan siellä 3, vaan meillä on lisäksi siellä kaikki sarjismiehet paikalla. Eli oikein tämmöinen niin kuin perinpohjainen jättiarvio 6 Suomen kovimmalta nörtiltä. Siis kyllä nyt on niin kova meininki, että ihan pelottaa. Nimenomaan. Ja sitten sen lisäksi Hyvin. Tampere Kupli on tosi mukava semmoinen, just niin kuin, jos sä tykkäät sarjakuvista, niin siellä on myynnissä kyllä sarjakuvia. On varmasti useampi myyjä, joka myy sarjakuvia. SS Libricon esimerkiksi, joka kertoi meidän Marvel-hullut-ryhmässä, että he ovat paikalla myymässä kyllä Marvel-albumeita, eli varmasti heiltäkin saa tätä Daredevil-albumia. Saattaa löytyä niitä vanhempiakin myös, mutta he ovat myös siitä hyvä firma, että heillä on todella paljon myös irtonumeroa myynnissä, että on suomenkielistä, mutta on todella laaja valikoima myös englantilaista sarjakuvaa, eikä pelkästään Marvelia, jos haluaa jotain muutakin lukea, vaikka juuri tuollaista, mitä Ossilla tuossa on, ja Jennallakin oikein kaksin kappaleen löytyy tuollaista, niin voi sieltä käydä metsästämässä, mutta sitten varmasti löytyy sellaisiakin myyntikojoja, joista löytyy esimerkiksi ehkä Marvel-elokuvaa tai sarjoja, ja joku varmasti on paikan päällä myymässä taas ties mitä leffarekvisiittaa, eli eiköhän sieltä voi käydä ostamassa vaikka Thorin vasaran, jos siltä tuntuu, ja sitten taas niille, jotka ei välttämättä just niin kuin sarjakuvista niin paljon pidä, niin Tampere-kuplilla on sellaiset cosplay-menot ja meiningit aina, että viimeksi kun itse olin paikan päällä, niin mulla tuli ensimmäinen fiilis se, että oleks mä aivan liian vanha tänne. Kuin musta tuntuu, että kaikki oli niin paljon nuorempia ja kuin musta tuntuu, että mä oon ulkopuolinen, kun mä en ole pukeutunut siellä. Että siis oli mun vaatteet, mutta siis cosplay-pukuihin. Olisi ollut niinku semmoinen, että MPS, kiva koko perheelle. niin sieltä löytyy kyllä varmasti kaikkea Kyllä. kaikille ja siellä on todella hyviä näitä paneeleja, missä sitten jutellaan ties mistä sarjakuviin liittyvästä. Ja kuten sanottu, niin meillä on se yhteispaneeli sarjismiesten kanssa ja höpötellään vähän tuosta Jep. Daredevil-albumista.
kuten itse asiassa viime vuonnakin sattumalta juteltiin Daredevilistä Frank Millerin tekemänä, niin miksi sitä Kyllä. rikkoa hyvää putkea ja ottaa sama uusiksi, mutta eri albumilla ja isommalla porukalla. Nimenomaan. Yes, Siis me ollaan kolminkertaistettu meidän määrä sitä varten, joten Joo. tulkaa paikalle. Me halutaan, että on kolminkertainen yleisö myös. Kyllä. Joten niin kuin, jos et viime vuonna päässyt, nyt varmasti tulette. Siis aivan kaikki. Siis Tampereelle. Miettikää nyt. Suomen sydämeen pääsette. Paras kaupunki. Niin, voitte ostaa sitten... Kaikki on hiljaisia. Ostatte niin laukut ja kaapit täyteen sarjakuvia ja oheistuotteita ja leffoja ja käytte paneeleissa ja otatte kuvia kaikkeen niin kuulien cosplayaajien kanssa Ossin ja kanssa. saatte uusia En mä ajattelin, että kavereita. meidän kanssa. No siis meidän kanssa nyt ainakin, mutta niin se toki maksaa vähän enemmän Ja- sitten, mutta niin. Ja tulkaa näyttämään, kun olette käynyt tuolla meidän verkkokaupassa ostamassa vähän MPS-merchia, että sanotaan vaikka se, että se, kenellä on eniten MPS-merchia päällä, niin se saa multa lämpimän kädenpuristuksen, niin kuin silleen niin kuin Oho. kättely. Mä en kyllä vihaan kättelyä, mutta joo, sen mä lupaan sille ihmiselle. Aikamoinen Muut lupaus. saa vaan fistpumppeja tai sitten haleja, kumpia vaan haluavat, mutta se ihminen, jolla on eniten MPS-merchia päällä, se saa niin kuin reilun miehekkään kädenpuristuksen. Melko reilu. Eli jos jättää Joo. yhden, niin sit pääsee halimaan ossia, joten kannattaa jättää se yksi mertsi sit kotiin, niin saa sen kunnon halit sitten. Kyllä. Mahtavaa. Ja sitten sen lisäksi, vaikka meillä on siellä oma paneeli ja näin, niin mä kehotan, että siellä voi tulla ihan morjenstelemaan muutenkin. Itse ainakin Kyllä. ajattelin olla paikan päällä heti, kun ovet aukeaa, niin sieltä voi pongata jostain, kun meikäläinen Lauantaina. katselee, lauantaina nimenomaan, niin meikäläinen katselee siellä, että mitä kaikkea sarjakuvaa sieltä voisikaan ostaa, tai olisiko siellä ehkä jotain muuta kivaa ostettavaa, kuka tietää. Ja Kannattaa myös käydä tsekkaamassa siis noin taidekujat. Mä tiedän, että mulla on itsellä siellä pari kaveria myymässä. Yksi on ainakin, tai kaksi ihmistä yhteistä pöytää pitää tietääkseni sunnuntaina. Muista en ole varma, mutta siis siellä on kaikenlaista siis tosi siistiä fanitaidetta tekeviä ihmisiä. Että käykää tukemassa myös tällaisia pienempiä uusia kuvataiteilijoita. Sieltä löytyy vaikka mitä, siis ihan printtejä löytyy, mutta sitten myös esimerkiksi varmaan jotain kirjanmerkkejä, postikortteja, tarroja, kaikkea tällaista tosi siistejä. Ja sitten samalla tuette ihmisiä, jotka oikeasti tarvitsee niitä teidän rahojanne, niin kannustan siihenkin. Siis siitä noita tapahtumat on myös aivan loistavia, että siis kyllä, taidekujalle mars sitten. Kyllä, ja itsekin ostin viimeksi todella tyylikkään Miles Morales taideteoksen, ja oli kyllä todella tyylikkäästi tehty, ja eikä sitä tiedä, vaikka löytyisi taas uusia tyylikkäitä teoksia sieltä, tai jotain muuta, ja tuskin malta odottaa. Jep. Se on viikon päästä, nyt kun me tätä nauhoitellaan. No kutakuinkin joo. Se on ensi viikon lauantaina. Niin. Tasan viikko mun syntymäpäivän jälkeen, että tiedätte. Tuokaa Ossille, Nelimessä Tuokaa mulle ihan vitusti massia. tuokaa Ossille lahjoja. Ossi rakastaa niitä oikein paljon. Ja jos haluaa tuoda jotain jalkaan laitettavaa, niin kengän koko tai jalakokokin on tiedossa, koska se kysyttiin meiltä silloin aiemmin. Jos haluaa muita strategisia mittoja esimerkiksi, niin voi kysellä sitten vaikka YV:llä Ossilta, niin Ossi voi saada uuden propellihatun vaikka, kuka tietää. Kyllä vaan. Mä en tarkoittanut niin kuin sä luulet, Jenna. Hyi meni niin punaiseksi kuin paloauto. Loppu nyt. Hitto viekää. Ossi taas ihan mielissä. Niin. Hyvä. Totta kai mä oon, jos joku haluaa ostaa mulle propellihatun tai muuta hyvin strategista Hyvä. vaatetta. Ja sen lisäksi täytyy tietenkin mainita, että hei, kiitos oikein paljon rakkaat mussukat, kun katsotte ja kuuntelette. Ja jos katsotte YouTuben puolelta, niin hei, pistäkää peukkuu, pistäkää kanava tilaukseen, jättäkää todella paljon kommentteja.
Sinne voi Spotifyhinkin laitella kommentteja, ei tarvi olla välttämättä YouTuben puolelle, tai sitten ihan tulette laittamaan sosiaalisessa mediassa. Marvel Podcast Suomen löytää esimerkiksi Instagramista, TikTokista, Facebook-sivustona, Facebook-ryhmä, Marvel Hullut, tai sitten meidän MPS Discord. Näihin kaikki voi tulla keskustelemaan, ja kuten on aina puhuttu, niin meidän Discordissa siellä on sellaiset jutustelut, että ei ole pelkkää Marvelia, kyllä siellä puhutaan aivan laidasta laitaan kaikesta, joten tulkaa ihmeessä mukaan. Ja meillä löytyy YouTuben alapuolelta esimerkiksi kommenteista kaikki linkit näihin, mutta jos nyt ei satu linkki toimimaan esimerkiksi Discordiin, niin voi tulla sitä sitten kyselemään. Tämän lisäksi täytyy tietenkin mainita, että Ossi Kuvakarju löytyy myös YouTuben puolelta podcastina, vähän löytyy blogin puolelta ja kaiken maailman juttuja, missä Ossi puhuu elokuvista ja sarjoista ja käsittelee jopa Daredevil Born Again sarjaa sitten joka jakso. Aina kun Kyllä. tulee, niin pääsette kuulemaan. Ossi miettii, että jos ei nyt riitä tämä, kun me tässä puhutaan, ja sitten kun me puhutaan vielä spoilereiden kerran, niin ottakaa vielä Ossin kanavalta joka jakso erikseen, niin saatte oikein kunnon Daredevil Born Again fiilikset. Meikäläinen tekee Leffahullu YouTube-kanavaa, podcastia, eli löytyy YouTubesta tai sitten eri podcast-alustoilta. Siellä jutellaan kaiken näköisistä elokuvista, sarjoista, pikkusen ensifiiliksiä sielläkin Daredevil Born Againista puhuttiin, koska se nyt vaan on niin hiton hyvä sarja, joten olihan siitä hyvä sielläkin jutella ja kaiken näköistä muuta. Jos tämä jakso nyt sattuu tulemaan tässä, tällä viikolla satut sen katsomaan esimerkiksi, niin mainostan sen verran, että 1000 tilaajan YouTube-liveä olisi tarkoitus tämän viikon lauantaina, eli 22. päivä 3. kello Minun synttärein 21 kunniaksi. alkaen. Kyllä, joten tulkaa sinne. Ossi voi tulla synttäreille, niin minä lupaan luritella sitten syntymäpäivälaulut siinä livessä, Oi, Ossi, sinulle. pitää kyllä tulla. Ja lahjan saat sitten perässä Tampereella, kun nähdään. Tulen paikan päälle, jos muistan tuoda lahjaa, mutta tulen ainakin paikan päälle, jos se on tarpeeksi lahjaa sitten. Se on tarpeeksi. Siis suurin lahja, minkä ihminen voi saada, on pienikin hetki Niken seurassa. Siis Aivan. suosittelen kaikille. Pyytäkää ensi vuonna vaikka joulupukilta. Sitten, vaikka sehän on kyllä itsekin niinku, vähän tommonen joulupukki, kun on tommonen vähän niinku mustapippuripartaa ja sitten tommonen punainen paita ja tällä lailla. Ja punainen taustakin löytyy tuolla. Joku Marvel-juttu, se liittyy jouluun kanssa aika vahvasti. Kyllä vaan. Kyllä. Ja on se Jennakin ihan jees. Jees. Jee. Mm-hmm. Kyllä. Olikohan siinä kaikki? Kuultaa kuinkin varmaan. Yksi asia, Ossi. No. Mikä kuuluu aina loppuun? Anna tulla. Kiitos kaikesta hyvästä. Ossi ei tiennyt heti. Ai ei, mä oon ihan niin kuin omissa maailmoissani taas. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Joo. Ei kai siinä sitten. Joo. Mm. Ehkä me ruvetaan lopettelemaan tästä. Sen isompia loppujuttuja nyt tarvii välttämättä ottaa. Ei välttämättä. Mietin, että Tampere kuplii totta kai, mutta pitäisikö esim. Jotain muutakin harkita joskus. Esimerkiksi Helsingin Sarisfestarithan on just tuossa loppukesästä muistaakseni. En tiedä, miten niillä otetaan paneeleja. Sitten Kyllä, ehkä. kai niilläkin paneeleja siellä on tai jotain. Sitten tietty aina kaikki kirjamessuilla, niissäkin on periaatteessa, voi olla vähän vaan eri porukkaa ehkä. Jep. Yksi mietin kanssa. Porikoni. Niin, Porikon. Siellä tuli itse käytyä vieraana viime vuonna, mutta nyt voisi, jos olisi aikataulut. Se on vähän paha, se on varmaan siinä heti kesäkuun alkupuolella. 1. kesäkuuta on tämä Marvel-konsertti, niin olisiko se sitten viikon päästä Porikoni, että katsotaan, että kykeneekö sitä sitten niihin. Toki jos siellä aikoisi jotain
niin liveä vetää esimerkiksi, niin sitä saattaa olla, että pitää käydä ajoissa juttelemassa Mm, sarjismies Vitikaiselle tai Mäkiselle, että mahdettaisiinko me saada semmoinen sinne, mm, ja mikä on rakkaiden kollegoideni mietteet matkaamisesta Poriin kesäkuun alussa, tai onko kesä puukattu täyteen? mm. Mitäs muuta oli? Sitten Sarjisjuttuja on muuallakin kyllä. siis mä Mm. mietin, että niin siis iso on Tampereella toi Dragon, eli Tampereen roolipeli- ja animekoni, Mm. joka niin se on vähän hiina ja hiina, mutta kun kaikki tommoset nörttijutut liittyy vähän yhteen, Mm. Ja plus me sit sen voisi rakastetaan ehkä, animea. mitä? Ja me rakastetaan animea. Niin, sen voisi jotenkin keplotellakin silleen, että mennään sinne puhumaan jostain niinku, siis Joo. Marvelillakin on kuitenkin olemassa jotain tämmöisiä anime-leffoja, joita kukaan ei ole nähnyt, niin se voisi olla ihan hauskakin niin jakso tehdä sellainen. Mutta siis tässäkin voisi heittää ehkä palloa sinne meidän kuulijoille päin, että missä te Missä ne haluaisitte nähdä meidät siis, koska siis no siis toki siis taloudelliset asiat ja elämän kiireet saattaa olla haasteena, mutta kyllä nyt lähtökohtaisesti on valmiina menee minne tahansa, että Mm. koko Suomi tutuksi, tai miksei myös ulkomaille, että Mm, kunhan mm. löydätte meille myös sponsorin siinä vaiheessa, mutta niin, miksei. Näin. Siis nimenomaan, ja mä rupesin miettimään myös Finconia. Onkohan, Niin, missä Fincon oli viimeksi Jyväskylässä viime vuonna. Nyt en vaan löydä yhtään tietoa niin kuin tämän vuoden niin. Finconista. Onko se kahdella äänellä vai yhdellä? Kahdella Kahdella, Fincon joo. Suomen suurin 25. 2000. Niin ei täällä vielä Missään ei lue. fincom.org, onpa kyllä aivan hirveän näköiset nettisivut. Ei vissiin vielä ole tietoa, jos sitä edes on. Niin, Niin, kun enää. mikä on sinänsä jännä, jos ei ole mitään tietoa tässä kohtaa. Heinäkuussa se on viimeksi ainakin ollut. Hei, löysin. Löysitkö? Täällä jossain, äh, joo siis, missä? Vuonna 2025 ei ole Finconia, Aha. Joo. mutta, Johtuuko? mutta kesäkuussa Maarianhaminassa järjestetään Arkipelagoon, Hmm. joka kuulostaa aika mielenkiintoiselta. The Nordic Science Fiction and Fantasy Convention Maarianhaminassa Ålannissa June, eli heinäkuun 26-29. Olisiko aika kova? Sun on kesäkuu. Ai jaa, okei, mulla menee aina Sulla ei ole sekaisin. heinäkuu. Mut Joo. joo. Olisiko aika kova? Maarianhaminassa. Milloin olette viimeksi käynyt Ahvenanmaalla? Ohi mennyt siinä satamassa laivaan vaihtanut, että en ole itse ikinä ollut varmaan sen Joo. enempää. Tai siis en ole Taisin ollut sen viime enempää. elokuussa käy. Joo. Me Mut käytiin kutosluokalla leirikoulussa siellä. Mutta sitten tietenkin tää Suomen Comic Con Mm, tai Heroes Con on silloin toukokuun, oliko se 9-11 siellä Helsingissä, niin se on tietty kans. Sinne nyt meitä ei varmaan oteta. mm, Siinä on varmaan hakukin ollut jo aika kauan jep. käynnissä, että voi olla, että siellä on semmoisetkin varmistunut. Jännä myös siis sinänsä, että sinne kun yrittää jostain asiasta laittaa viestiä, niin ei ole koskaan saanut vastausta. Mutta nämä on näitä. Mutta sinne mä olen menossa Kyllä paikan vaan. päälle ainakin. Niin mäkin. Niin kuin Jennakin, niin Kyllä. meitä voi tulla ainakin morottamaan sinne. Ehkä me tehdään siellä sitten yhdessä jotain MPS-videota, että miltä siellä näyttää, ja koitan nyt Joo, Ossi sinäkin toukokuussa tulla tulee kyllä sinne. jotain spessua sitten meidän johonkin Instagramiin, YouTubeen muualle. Mä teen Lontoosta sitten sellaisen pienen ehkä Marvel-koston sitten, kun Niinpä. mä käyn siellä Madame Tussaudsilla ainakin katsomassa sen Marvel, niin voin tehdä Ja, jonkun My Day-tyyppisen sieltä sitten, mitä Kyllä. Marvel-juttua löydän. ja jos sulla on aikaa, niin ehkä siellä on jotain paikallisia sarjakuvakauppoja tai jotain, mitä raidata.
tai Katsotaan. vastaavia luulisi, kuvittelisin, Niin. mutta jep, Mm. kaikenlaisia mahdollisuuksia löytyy ja jäämme innolla Tai, katsomaan ja odottaa, mitä tulevaisuus tuo tai tullessaan. jos sinulla on joku, johon haluat meidät, että me tullaan puhumaan Marvelista, sanotaan nyt vaikka, että sinulla on joku oma leffateatteri tai joku, Mm, mihin haluat meidät puhumaan, niin esimerkiksi vaikka tuo maan mainio Kino Piispan risti, jossa oli todella mukavaa käydä katsomassa mm. leffaa, niin jos sinne haluaa meitä esimerkiksi, niin kyllähän me voidaan mielellään sinne tulla puhumaan vaikka Marvel-leffasta, katsomaan Marvel-leffaa tai mitä tahansa. Jos sulla on joku hyvä idea, niin me olemme valmiit ainakin keskustelemaan tästä. En takaa, että miten hyvin aikataulut sopii välttämättä kaikilla yhteen, mutta jos ei nyt kaikilla, niin ainakin jollain. Ossi Mm. tulee aina. Ossi tulee helposti. Hän on hyvin helppo. Hän on heti valmiina tulemaan. Tulemaan. Tuli jo. No niin. Jenna. Jennan ilme on taas semmoinen, että lopettakaa nyt helvetti, pojat. Oho, tuli Kirosalakin. Aikuiset ihmiset. Oi, niinpä. Se haluaa niin oikeasti. Sieltä tulee se just semmoinen opettajamoodi, että voi lapset, voitteko te nyt lopettaa tämän? Mm. Me niin tiedetään, se on se ensi viikolla se Tampere-kupli, me ollaan niin jossain jälki-istunnossa silloin Ossin kanssa. Todennäköisesti. Oho, ei saada ollenkaan puhua sinne meidän Niin. paneelissa. Jep. Jenna ja Sarismiehet puhuu pelkästään. Kyllä. Mä pistän teidät kaikki viittaan siellä. Hei, Nyt Jenna ja Mikke. Sarismiehet olisi hyvä nimi nörttibändille. Tää, se olisi aika... Täysin totta. Mm. Täysin totta. Vähän niin kuin Josie and the Pussycats. Nimenomaan. Ei se ole tiistaalla tavalla. No Yhteen. ei niin, pikkukiisuja, Niin. Kissa. mirrejä. Virri. Niin. No niin. No niin, Kiitos. menipä taas. Hyvää Jep. yötä, päivää, Ja huomenta tai Hyvää koska nyt ikinä katselitte ja kuuntelitte, joten kauniita unia Ei ja muuta oman kuin- hullan kuvia. ei Näin. muuta kuin hei Niin. hei ja herkät korvat. Herkät korvat. Herkät korvat. Korvat, herkät Herkät korvat. korvat. Herkät korvat. Herkät korvat, herkät korvat. Herkät korvat, herkät korvat. Herkät korvat. Siellä teillä on herkät korvat. Herkät korvat, herkät korvat. Herkät korvat. Herkät korvat, herkät korvat. Kaikilla on herkät korvat. Osta siis Marvel-pipoa. Osta siis meidän tuotteita. Siitä mekin saadaan joskus jotain pientä massia. Tai osta huppari, koska senkin huppuu lämmittää. Ossin tanssit on sellaisia, että jos tarpeeksi maksatte, niin Ossi vetää kyllä varmasti kunnon tanssit teille, vaikka noin tollasia. Ne Ossi tekee MPS OnlyFansissa sitten myöhemmin, mutta tarkoitin ihan normitanssia, mitä sä teet sitten vaikka Tampereella. Et siellä todennäköisesti Tampereella muutenkin saatat tanssahdella, mutta kuka tietää. Ei sitä koskaan tiedä. Ennen kuin ottaa selvää. Hyvä. Kyllä. Hei hei. Hei hei. Hei hei.